Joo. Tervetuloa ensimmäiseen live-vlogiin. Tällaista ei ole koskaan tehty, te ette näe sitä, mutta täällä nauhoitustilaisuudessa on ihmisiä. Mä yritän näyttää lopuksi, mutta siihen asti joudutte ehkä vaan kuvitteleen. Tausta siis on se, että liittyen vaaleihin mä oon hankkinut vaaliolohuoneen tai vaalikahvilan tai kampanjatoimiston tai olkkarin tai majan tai millä ikinä nimellä sitä kutsutaan tästä Hämeentieltä Helsingistä. Sellaista Siltanen yökerhoa vastapäätä. Ja mä luulen, että tää on paras asia, mitä mä voin mun vaalibudjetilla tehdä, mutta sit sen lisäksi tää on about paras asia, mitä mä voisin tehdä riippumatta siitä, olisinko mä eholla vai en, koska tää on toiminut ihan sika hyvin. Täällä on ollut, mitä mä sanoisin, ensimmäisen puolentoista viikon aikana, vajan puolentoista viikon aikana täällä on käynyt ehkä 100-150 eri ihmistä. Suurin osa niistä on ollut sellaisia, joita mä en ole koskaan tavannut. Ihmiset on tullut tänne kahville pelaamaan shakkia, lukemaan lehtiä, tekemään koulutehtäviä, kirjoittamaan kandeja, hengailemaan. Sitten täällä on tapahtunut ihanaa semmoista, että on tullut erilaisia ihmisiä, erilaisia ihmisryhmiä. Sitten ne on sulautunut keskenään, jotkut niiden keskustelut on sulautunut keskenään. Sitten ne on ruvennut pelaamaan jatsia ja sitten täällä on ollut tosi semmoinen niin kuin luontainen ja omapainoinen meininki. Ja jotain, mitä mä en olisi ikinä osannut kuvitella, saati suunnitella tai järjestää. Että tässä vaan kävi niin, että varmaan keskusteluohjelman historia, että ihmiset tietää suunnilleen tai ihmisillä on joku ajatus suunnilleen jostain samantyyppisestä meiningistä. Ja sitten jotenkin tämä tila ehkä on onnistunut niin kuin tuottamaan sille, että tämä tuntuu jotenkin lämpimältä ja tervetuloa toivottavalta. Mutta tänne on nyt tullut ihmisiä tosi matalalla kynnyksellä. Musta tämä on tuntunut tosi vähän vaalikahvilalta, joka on mulle tärkeä juttu, että kun vaalit ja niin kuin tällainen ehdokasajatus on yleensä aika sille jotenkin vaikeaa tai jopa ahdistavaa, niin sitten musta tuntuu, että täällä on pysynyt aika hyvin semmoinen, että niin kuin mä luulen, että suurin osa yhteiskunnallisista keskusteluista täällä tilassa on ollut muiden kuin mun aloittamia ja sit se on niinku vaan kummunut sinne. Se on ollut supersiistiä. Ja tää on siis koko maaliskuun huhtikuun toiseen päivään asti, jolloin vaalivalvojaiset. Tänne voi tulla melkein milloin vaan. Mä oon täällä niin paljon kuin mahdollista. Vaalitilille mä laitan yleensä Instagramiin tarkemmin, että mä meen tänään tähän aikaan ja täällä ollaan näin pitkään. Mut sit täällä on myös viikko-ohjelmaa. Tämän viikon torstaina on ChatGPT-ilta, että jos teet koulutehtäviä tai sun työssä tarvii kirjoittaa tekstejä tai jotain, niin idea on järjestää semmoinen ilta, että mietitään yhdessä, miten ChatGPT:tä voi käyttää, miten se toimii. Mun ainakin yksi kaveri, joka on käyttänyt jo sitä, ainakin kaksi tyyppiä, jotka on käyttänyt jo niiden opinnoissa sitä, tulee näyttämään, miten ne käyttää ja niin edelleen. Sitten tänne on tulossa shakkiturnausta, sitten tällä on, olisikohan tämän viikon sunnuntaille on merkattu symposium, joka tarkoittaa sitä, että ollaan vaan ja sitten jutellaan asioista ja niin kuin ihmiset voi tuoda omia ajatuksia mukanaan ja niin kuin, vaan semmoista niin kuin, tietyllä tavalla manuaalinen versio jostain yhteiskunnallisen keskustelun alustasta, mistä mä haaveilisin. Tää on Marsu aivasti siis täällä tilassa. Se oli toi äskeinen ääni, mutta täältä voi kuulua sit kaikkea, mutta ne kuuluu tämän päivän ohjelmaan. Onkohan muuta? Mä en ole tehnyt pari viikkoon jaksoa, koska vaaliduuni on nyt todenteolla alkanut. Mulla on melkein joka päivä joku haastattelu tai paneeli tai pitää hakea teepaitoja tai printtaa tarroja tai bla bla bla. Mutta nyt mä oon saanut himmeen määrän apua ihmisiltä niin kuin ihmeellisillä tavoilla. Ihmiset hakee mun puolesta juttui, ihmiset ylläpitää tätä tilaa, myy teepaitoja, lähettää teepaitoja, kaiken maailman apua ja se on ollut ihan tosi ihmeellistä ja ihanaa. Ja nyt mä yritän keskittyä itse koko ajan enemmän vaan siihen, että mun duuni on osallistua eduskuntavaaleihin ja olla ehdokas ja olla läsnä ja olla tavattavissa. Mut sit on välillä kyllä vähän hankala päästää irti jostain silleen hoidettavista asioista. Mutta joo, keskusteluohjelma on nyt jäänyt vähän niin kuin tässä lähiaikoina lapsipuolen asemaan sattuneesta syystä. Mut kivaa nyt tehdä tämmönen vlogi kuitenkin erilaisella setupilla ja kokeilla, että miten tää toimii erilaisessa ympäristössä. Ja sit tähän loppuun saattaa tulla vielä live-kysymysosuus. Olikohan muuta vielä? Yksi biisi, joka kaikkien pitää kuunnella, on semmonen, sen nimi on UFO, eli tunnistamaton lentävä esine, ja sen artistin nimi on, hetki vaan mä tarkistan, Olivia Dean, D-E-A-N.
UFO on se biisin nimi, Himme Viisuli, niin kuin nuoriso sanoo. Tervetuloa tänne tilaan koko maaliskuu, keskusteluohjelma hengissä, mutta vähän lamaantuneessa tilassa. Siinä varmaan tärkeimmät, loput internetistä. Kysymyksiä tuli hyvin, siirrymme suoraan kysymyspatteristoon. Täällä on ensimmäinen kysymys. Tämä on vähän sisäpiirivitsi syntynyt tänne olohuoneelle, kun täällä ollaan puhuttu jostain bändistä, joka oli Torviprogea, ja sitten me keskusteltiin siitä, että olisi hauska semmoinen TikTok-tili, että kysyttäisiin ihmisiltä kaupungilla, että mikä on sun lempi Torviproge-bändi. Ja sitten yksi kapinallismielinen nuorisolainen on sitten lähettänyt mun kysymysboksiin kysymyksen, että top 5 Torviproge-yhtyeet. Mä en osaa sanoa semmoisia, jotka on suoraan Torviproge-yhtyeitä, mutta yhtyeitä, joissa on sekä torvia että proge-elementtejä, niin Kula Shaker, semmoinen hieno brittiläinen, niin kuin, tuli suunnilleen samaan aikaan kuin Radiohead ja Suede ja Blur ja Oasis ja kaikki noi, mutta sitten ne oli ollut tosi paljon Intiassa ja hippiytyneet. Ja sitten siinä on kaiken maailman sitaria ja kaikkea niin kuin Intian soittimia ja sitten se on niin kuin brittirokkia, mutta siellä on hienoja torvijuttui. Sitten Elbow-yhtye ei ole niin progee, mutta sillä on hienoja torvia. Ja Elbow on muutenkin sairas bändi, niiltä tuli viime vuonna pitkä soitto, se on ihan superhyvä. Toi Snarky Puppy on semmoinen superhieno jazz-proge, ammattimuusikot, sessiomuusikot, studio-live-meininki, joka toimii tosi hyvin YouTubessa. Ne nauhoittaa niiden keikat tai ne nauhoittaa niiden levyt niin, että yleisö on siinä samassa tilassa ja ne kuuntelee kuulokkeilla. Ja niillä on hirveitä himmeitä torvijuttuja. Tää oli siis Snarky Puppy. Pystynköhän mä viiteen? Tää oli niin paha tää kysymys. Nuori Vili nauraa partaansa tuolla nyt sitten. Okei, mä kerron kaksi puuttuvaa Torviproge-yhtyettä myöhemmin. Tää on varmaan silleen vaan keskusteluohjelman jutut, että aina luvataan, että johonkin palataan myöhemmin, mutta siihen ei ikinä palata. Okei, sit helpompiin. Kannabis ja mielen kontrollista päästämisen pelko. Kaikki nämä päihteisiin ja niiden kohtaamiseen liittyvät asiat pitää ottaa aina silleen säkillisellä suolaa, koska pitää sisäistää se, että päihteiden vaikutus erilaisen aivokemian vaikuttaviin ihmisiin on aina erilainen. About kaikkien ihmisten aivokemiat on erilaiset. Ja sitten siihen voi vaikuttaa ihmisten traumatilat ja sen hetkiset mielenterveystilanteet ja väsymykset ja stressit ja kaiken maailman asiat. Niin päihteistä ei voi sanoa mitään yleispätevää ja on varmasti paljon tilanteita, joissa se, että mieli ei vaikka suostu päästämään jostain irti, jostain luupeista päihtyessään, niin se voi olla vaan suojelureaktio, että se mieli tietää paremmin, että se ei edes halua siinä tilanteessa päästää irti. Mutta jos kuvitellaan semmoinen tilanne, että se päihde voisi olla niin kuin helpottava tai vapauttava tai ravisteleva tai ulkopuolisen näkökulman siihen tilanteeseen tuottava niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla ja turvallisimmalla mahdollisella tavalla, niin mä ajattelen, että ne lähtökohdat siihen mielen lukoista irti päästämiseen liittyy paljon siihen set and settingiin, mistä tästäkin ohjelmassa on paljon puhuttu ja joka on vähän niin kuin jokaisen päihteen käyttäjän vastuulla, oli kyseessä sitten psykedeelit tai alkoholi. Setting liittyy siihen, että minkälaisessa tilassa päihtyy, minkälainen henkinen tila, minkälainen fyysinen tila, minkälaiset puitteet, kuinka turvallinen se tila on, kuinka turvalliset ihmiset on ympärillä, tietää mitä tekee, vähän ehkä myös tietää mitä haluaa siltä päihtymiseltä, minkä takia haluaa, minkälaisia tunteita haluaa käsitellä, minkälaisia asioita haluaa tai ei halua kohdata ja niin edelleen. Että se valmistautuminen on siinä tosi tärkeä. Ja sitten mä ajattelen, että se turvallisin ajatus siihen jotenkin niin kuin päihtyessään irtipäästämisestä liittyy se analogia sitten sisään astumisesta. Että jos tulee uusi ajatus tai uusi näkökulma tai joku ja kuvitella sitä aina vaan ovena ja yrittää vaan astua sisään niin, että ottaa sen ajatuksen sellaisenaan sisään,
Mutta se vaatii tietyllä tavalla kyllä sen ympäristön, että pystyy itselleen muistuttamaan, että haa, että kaikki mitä tapahtuu, tapahtuu mun mielessä, mä oon turvallisessa tilassa, mulla on turvallinen ympäristö, mulla on ympäristössä ihmisiä, jotka pitää musta huolta, tää kaikki on kuviteltua ja niin edelleen. Yhtään vähättelemättä sitä, kaikki nämä huomioon ottaen se voi silti olla tosi pelottavaa ja jossain mielentilassa tai mielenterveyden tilassa se voi olla jopa vaarallista, että tää kaikki vaatii niinku äärettömän määrän kunnioitusta. Mutta joka tapauksessa, jos on turvallinen olo sen kanssa, että mä haluan astua niihin haasteisiin tai niihin haastaviin ajatuksiin tai haastaviin tunnetiloihin tai uusiin ajatuksiin tai tunnetiloihin, että mä haluan astua sinne sisään, niin mä sanoisin, että lyhyt ajatus siihen on turvallinen ympäristö ja sitten niin turvallinen ympäristö, että pystyy luottamaan siihen, että mitä tahansa nyt tapahtuu tai mihin tahansa mieli menee, niin mulla on aikaa käsitellä sitä, mulla on aikaa kohdata sitä, mulla on joku ihminen, kenen kanssa mä voin keskustella ja niin edelleen. Mutta lyhyt vastaus tähän, että kannabis ja mielen kontrollista päästämisen pelko, niin lyhyt vastaus on se, että mieli on niin monimutkainen ja herkkä asia, että siihen kannattaa suhtautua laajempanakin kuin vain pelkästään, että kannabis ja mielen mielestä irti päästäminen, että se kannattaa niin kuin ajatella silleen laajempana mielen terveyteen ja mielen hyvinvointiin liittyvänä kysymyksenä. Sitten, The Whale-elokuva Brendan Fraser ja läskipuku, onks tää kosher, kysytään. Tää on mun mielestä hyvä kysymys, ei kovin helppo, aika monitahoinen. Kun mä luin tämän kysymyksen, mun ensimmäinen ajatus on, että on hyvä, että me kerrotaan erilaisia tarinoita ihmisistä ja me kerrotaan erilaisia tarinoita erilaisten asioiden kanssa kamppailevista ihmisistä. Ja käsittääkseni, jos mä oon ymmärtänyt oikein, mä en ole nähnyt sitä elokuvaa vielä, mutta se elokuva ilmeisesti käsittelee aika paljon niin kuin siis ylipainoa tai siis sitä niin kuin ihmisen silleen, niin kuin suurena ja ylipainoisena olemista ja sitä kokemusta, niin sitten jos se ei olisi kosher jollain tavalla, niin sitten se ajatus varmaan meni siihen, että me ei niin kuin näyteltäisi koskaan tietyllä tavalla vähemmistön tai jonkun vaikka disabiliteetin tai jonkun muun tekijän, niin kuin, että me ei koskaan näyteltäisi niitä ominaisuuksia, vaan me etsittäisi aina näyttelijä, joka vastaisi siihen asiaan. Mutta sitten jos mä oon ymmärtänyt oikein esimerkiksi Brendan Fraserin tapauksessa, niin sen elämä on jo mennyt tosi paljon, tai niin kuin että sen elämässä on tapahtunut jo niin, että se on viime vuosina lihonnut tosi paljon, ja se lihoaminen on ollut sille identiteettiasia ja kysymys, jota se on joutunut käsittelemään joka tapauksessa, ja sitten se näyttelee elokuvassa henkilöä, joka on vielä isompi ja vielä enemmän lihonnut. Tämä on tosi vaikea kysymys. Nopea helppo kysymys, tai nopea helppo niin kuin intuitiivinen vastaus mulla on, että se olisi kosher. Että mä ajattelisin, että on olemassa semmoinen turvallinen tila, jossa tehdään kunnioittavasti erilaisia kokemuksia kohtaan asioita, jossa esimerkiksi saatetaan joutua, no vaikka hänen tässä tapauksessa liioittelemaan niin kuin kehon mittasuhteita proteeseilla ja niin edelleen. Ja sitten taas se, että jos joku ihminen on vaikka ylipainoinen, niin millaisen ylipainoisen ihmisen kokemusta se voi esittää? Voiko se, että jos se painaa vaikka 150 kiloa, niin onko se reilua, että se näyttelee vaikka 350 kiloa sen ihmisen kokemusta, jokahan on ihan eri. Että niin kuin, että silleen alle 200 kiloiset on lihavia ja yli 200 kiloiset on sitten niin kuin kulkuneuvoja tai jotain, että sitten se on niin kuin niin iso se mittasuhde. Ja siinä niin kuin tapahtuu, elämä menee aika paljon vaikeammaksi, se keho on jo niin iso, että niin kuin maailmaa ei ole enää rakennettu sua varten, että siinä ei mahu enää tuoleihin ja niin edelleen. Mutta joo, tosi vaikea kysymys. Mä en ole myöskään hirveästi lukenut tai törmännyt niin kuin kritiikkiin tai argumentteihin liittyen siihen Brendan Fraser roolisuoritukseen, että se olisi ongelmallinen. Ja mä oon ihan varma, että siitä on olemassa niin kuin analyysiä, jotka avaisi mullekin näkökulmia, jossa mä ehkä näkisin sen ongelmallisempana kuin mitä mä sen intuitiivisesti näen. Mutta ymmärrän kysymyksen, mun mielestä kysymys on relevantti, vaikea ja mun intuitiivinen fiilis on, että sen ehkä pitäisi olla ok. Ja sitten tähän vielä liittyy se asia, että me eletään monella tapaa
kulttuurisen heräämisen tai niin kuin pilkkakielet sanovat wokeismin aikakautta, että me opitaan uutta suhdetta moniin vanhoihin asioihin, niin mä uskon myös, että on paljon asioita liittyen vaikka huumoriin tai representaatioon tai joihinkin muihin asioihin, jotka ei välttämättä ole just nyt ok, mutta ne on esimerkiksi isossa kuvassa ok. Että on jotain asioita, että me ollaan niin alussa niiden keskustelujen kanssa ja me vasta harjoitellaan tai me nostetaan jotain pointtia tai jotain näkökulmaa, jota me ei ole ennen käsitelty, niin sitten voi olla, että tietyt asiat on nyt vielä herkemmässä tilassa, mutta sitten isossa kuvassa ja ajan kanssa ne voikin olla ok. Vaalijulisteiden töhrintä tai tuhoaminen. Mä laitoin semmoisen humoriksmielisen postauksen toissapäivänä Instagramiin, kun mä löysin yhden mun tarran kadulta, josta oli revitty paloja pois, niin sit mä otin siitä kuvan ja postasin sen, että viharikos. Ja se oli niinku vitsi, mutta sitten eilen illalla mä sain valokuvatodisteet oikeasta lainausmerkeissä viharikoksesta, kun joku oli liimannut Katajanokalle tarran, jossa luki Karle Hurtig eduskuntaan. Niin joku oli mennyt himaan, hakenut tussin ja teippiä ja tullut takaisin ja laittanut teipannut se eduskuntaan päälle ja kirjoittanut siihen, että Karle Hurtig hirteen. Ja musta se oli niinku ihailtavaa niinku tällaista viitseliäisyyttä, että joku on heitannut niin syvästi, että se on jaksanut hakea himasta maalariteippiä ja tussit. Ja niin, musta se on aika luonnollista, että just mä luin tuolta meidän puolueen ehdokkaiden WhatsApp-ryhmästä, että jotain oli syljetty päin jossain metron pihalla. Jollekin oli tultu huutaa jotain painu vittuu vitun kommunistijuttuja. Ja sit pelkästään, että vasemmistoliitto tai vasemmiston värit ja vasemmiston logot. Ja mä uskon, että kaikki puolueet tekee jollekin ihmiselle samaa. Että ei ole mitään puoluetta, joka ei suututtaisi jotain vitusti. Mut vasemmisto suututtaa tiettyjä ihmisiä tietyllä tavalla ihan vaan olemassaolollaan. Ja niinku, että tietynlainen semmoinen niin kuin wokeismi ja joku muu vasemmistolaisuuteen liittyvät ajatukset, niin musta tuntuu, että esimerkiksi jossain incel-kulttuurissa vasemmistolaisuus saatetaan nähdä silleen suoraan vihollismielisenä. Kansallismielisessä ajattelussa vasemmistolaiset on vaan niin kuin silleen ilmoittautuneet niiden vihollisiksi. Että siinä on niin kuin semmoisia valmiita jännitteitä. Mutta sitten puolueesta riippumatta mä koen, että ihmisillä on myös turhautumista ja vihaa yleisesti vaan poliittiseen järjestelmään, ei pelkästään kansanedustajiin, vaan myös niihin ihmisiin, jotka pelkästään hakee sinne. Ja sit mä ajattelen, että se on niinku aika helppo semmoinen tietyllä tavalla yhteiskunnallisen kannanoton muoto, että jos näkee jonkun julisteen tai tarran ja sit skidisti sabotoi sitä tai repii tai tussaa tai jotain, niin musta tuntuu, että se on niinku semmoinen aika matalan kynnyksen tapa kapinoida vallitsevaa järjestystä vastaan. Mut sit, jos mä oon edes jollain määrin graffiti ja katutaide ja bommaus ja täkäys myönteinen, niin sit mä en voi kyllä hirveästi moraalisoida jostain vaalijulisteiden töhrinnästä tai tarrojen repimisestä. Mut jos jonkun mielestä mä joutuisin mieluummin hirteen kuin eduskuntaan, niin sit mä ehkä haluaisin käydä mieluummin sen keskustelun, kun lukea vaan teipistä, että mikä jotenkin mun maailmankuvassa on niin vitun kuumottavaa, että ja totta kai mä ymmärrän, että se on niinku silleen provokatiivinen ilmoitus, mutta se, että joku jaksaa hakea sen teipin ja kynän ja kirjoittaa sen hirteen, niin kyllä se niinku haluaa jonkun silleen viestin lähettää ja sen mä ehkä niin haluaisin elää maailmassa, jossa tuollainen asia keskusteltaisiin mieluummin kuin jätettäisiin johonkin katutarraan. Gary Lineker ja BBC. Mikäli mä oon ymmärtänyt oikein, niin Gary Lineker, joka on BBC:n jalkapalloasiantuntija, jalkapallolegenda, tyyliin twiittasi Britannian maahanmuuttopolitiikasta, että me ollaan oltu Brexitin jälkeen ihan liian tiukkoja, että tuolla hukkuu jengiä välimereille laivoihin, kun ne yrittää paeta sotaa ja me ei oteta niitä vastaan ja sitten niillä niin kuin typpää rajaa Euroopassa ja sitten siitä seuraa ongelmia. Ja se oli niin kuin puhtaasti tietyllä tavalla brittiläisen nationalistisen tai oikeistolaisen politiikan nousun kritiikkiä. Ja se oli niin kuin julkisessa työssä, urheilutyössä olevan ihmisen jotenkin silleen hätähuuto siitä, että mä en dikkaa mihin suuntaan maa on menossa. Ja sitten se hyllytettiin BBC:ltä, koska se koettiin liian poliittiseksi tai liian jotenkin, niin kuin, että se ei kuulu hänen duuniinsa tai että halutaan, että ihmiset, jotka kommentoi jalkapalloa, on vaan silleen helppoja ja niin kuin
hajuttomia, mauttomia, rypyttömiä ihmisiä, jotka vaan tietää ja puhuu jalkapallosta, ettei tarvi miettiä mitään maahanmuuttoasioita. Mä tietyllä tavalla ymmärrän sen, jos ajatellaan BBC ja sitten on BBC Sports ja sitten on joku tyyli miljardin vuosibudjetti ja sitten tehdään niin kuin kilpaillaan jostain jalkapallokatsojista Englannin sisällä ja sitten kilpaillaan jostain niin kuin urheilujournalismin tasosta Euroopassa ja bla bla bla. Niin kyllä mä ymmärrän tietyllä tavalla sen, että jos haluaisi olla se ajatus, että meidän urheilu olisi vapaa politiikasta, joka ei kyllä ensinnäkään ole mahdollista, mutta mä silti ymmärrän sen ajatuksen. Mutta sitten se, että pitäisikö kuitenkin esimerkiksi toimittajilla lupa olla työn ulkopuolella henkiseen, niin kuin henkilökohtaiseen presenssiin, että jengi voisi twiittailla maailmasta ja osallistua jotenkin yhteiskunnalliseen keskusteluun. Niin mä haluaisin, mutta et niin kuin, en mä tiedä. Ehkä sitten noin isoissa järjestelmissä kuin joku BBC ja miljoonat, kymmenet miljoonat katsojat, niin niissä vaan halutaan sit yksinkertaistaa pakkaa niin paljon, että jos me annetaan Gary Linekerin kritisoida meidän maahanmuuttopolitiikkaa, niin sitten meiltä löytyy kaiken maailman öhkömönkiäisiä meidän urheilutoimittajista, jotka haluaa myös sitten ilmaista kantansa, että ehkä ne on halunnut laittaa sen matopurkin kiinni heti alkuunsa. Mutta joo, harmillista, mutta ymmärrettävää. Ja siksi toisekseen, että mitä mieltä me oltaisiin siitä, jos se olisi Gary Lineker olisikin viitannut, että rajat kiinni, että ei yhtään mamuja meidän maahan ja pidetään Englanti valkoisena, niin miten me sitten suhtauduttaisiin siihen BBC:n toimintaan. Musta ei ole insinööriksi, mutta humanistialat kutsuu mua, mut työttömyys ahdistaa. Tässä on niin kuin tälleen paljon erilaisia toiveita ja tavoitteita ja rajoituksia ja haaveita. Ehkä kysyjä on jo aloittanut insinööriopinnot ja ymmärtänyt, että hänestä ei ole siihen. Ja sitten on tuntenut vetoa humanistisiin tieteisiin ja sitten samaan aikaan ajattelee, että humanistiset tieteet on yhtä kuin työttömyys, joka käsittääkseni on nykyään sama asia. Että jos sulla on, että sä oot valmistunut humanistisista tieteistä, niin sitten sä haet työkkäristä rahaa. Tää on käsittääkseni. Täällä on paljon humanistisia opiskelevia yliopisto-opiskelijoita, jotka pyörittävät päitään epäuskoisena. Mutta humanistisilla aloilla on varmaan aika silleen turbulentti ajatus, jos miettii seuraavaa 15 tai 20 vuotta. Niin siihen liittyy niin kuin monenlaisia muutospaineita. Mä en ehkä menisi ihan niin pitkälle, että työttömyys ja humanistiset tieteet on yhtä kuin. Että niin kuin kaikki teknologinen kehitys puree aika moneen niin kuin humanistisen alan työpaikkoihin. Humanistisilta aloilta työs on perinteisesti työllistytty aika paljon niin kuin administratiivisiin duuneihin ja semmoisiin niin kuin ylläpito kautta järjestelytöihin erilaisissa organisaatioissa, ja sitä työtä mä luulen, että koneet tulee tekemään jatkossa enemmän ja enemmän. Mutta tietenkin parhaassa maailmantilanteessa toivoisi, että humanistisia tieteitä opiskelleet ihmiset sais työkseen tehdä niitä samoja asioita, eli humanistisia tieteitä, jonka mä ajattelen, että se on yleisesti ottaen jonkinlaista pyrkimystä niin kuin ihmisyhteisön toiminnan kehittämiseen ja toiminnan ymmärtämiseen ja siihen liittyvien niin kuin arvojen löytämiseen ja korostamiseen ja niin kuin kaikkea sellaista, että ehkä se olisi se kaunein ajatus, niin ehkä se voi olla myös hyvä, että koneet vie jossain määrin niitä duuneja, mitä nyt tehdään, mutta mä sanoisin kyllä nuorelle ihmiselle, mitä tässäkin kysyjä on, kun valittelee insinööri opiskelun kiinnostumattomuutta ja humanismin kiinnostavuutta, niin mä kyllä sanoisin, että ennen kuin on 30, niin ei pitäisi välttämättä edes miettiä työllistymistä ja sitä reaalityötä ja muuta, vaan pitäisi miettiä sitä, että mikä kiinnostaa, mihin haluaisi kouluttautua, mistä haluaa tietää enemmän, mistä haluaa ymmärtää enemmän, mikä maailma on kiinnostava ja niin kuin miettiä mieluummin sitä kuin sen nykyisiä työsuhdanteita, koska ne nykyiset työsuhdanteet voi elää sit niin nopeasti ja niitä ei pysty ennakoimaan. Mitä teet, jos et pääse eduskuntaan? Onko tämä edes mahdollisuus enää? Musta tuntuu, että tämä kampanja menee niin erinomaisesti, että tätä asiaa ei tarvitse enää miettiä. Seuraava kysymys. Ei vaan.
Oon mä miettinyt aika paljon, että mitä mä teen, jos mä en pääse eduskuntaan, ja sit välillä se ahistaa se ajatus, ja välillä se on silleen, että hei come on, että niinku 5,4 miljoonaa ihmistä joka vuosi ei pääse eduskuntaan, että kyllä se niinku pärjää tämän asian kanssa. Mutta viime vuodet mulla on ollut vähän sellainen, että iso osa musta ja jostain semmosesta niinku olemisen merkityksellisyydestä tai jostain, mikä on elämän tarkoitus tyyppisestä keskustelusta, niin viime vuodet se on ollut tosi paljon sitä, että mä teen töitä, jotta mä voin tehdä keskusteluohjelmaa ilman, että mä odotan siitä rahaa ja muita asioita, joiden pyrkimys on tuottaa yhteiskunnalliseen keskusteluun uusia ajatuksia ja eduskunta olisi se paras paikka. Niin sit mulla on aika paljon arjessa semmoista fiilistä, että keskusteluohjelma on hyvä ja oikeansuuntainen asia, mutta se tapahtuu jotenkin vähän niin kuin puolivaloilla ja että mulla on vielä niin kuin energiaa ja jotenkin semmoista intoa käyttämättä, jota mä en saa purettua mihinkään ja eduskunta jotenkin tuntuu, että se olisi niin kuin vastaus sille, mutta musta tuntuu, että mä oon vähän niin kuin ehkä selittänyt sen itselleni sellaiseksi, että ehkä tietyllä tavalla isossa kuvassa mun vastaus tähän on, että kun tähän liittyy myös se, että kun otettiin tämä olkkari, tämä vaaliolohuone ja sitten mä roudasin nämä mun kotoa nämä kaikki studiokamat, keskusteluohjelmakamat tänne. Mun kotona ei mene nyt kaapeleita lattialle ja mun ei tarvitse kompastulla kameran piuhoihin ja mikrofonit ei pyöri jaloissa ja kaikkea. Et se on niin kuin nyt näyttää enemmän kodilta kuin studiokodilta. Niin nyt mulla on ruvennut kasvaan se fiilis, että voisinko mä tämän kuukauden jälkeen keksiä jonkun muun paikan, jossa mä teen jatkossa keskusteluohjelmaa kuin mun koti, joka on ollut kyllä ihan superhyvä juttu, mutta se ehkä rauhoittaisi sitä kotijuttua. Niin sit nyt mulla on vähän semmoinen uudelleen syntymä fiilis, että jos mä en pääsisi jostain kumman käsittämättömästä syystä, mä en pääsisi eduskuntaan, niin sitten yrittäisi vähän niin kuin rundaa kaikkia jotenkin uudella tavalla, että tekisi keskusteluohjelmaa jotenkin uudella tavalla ja alkaisi etsiä ehkä jotain muita yhteiskunnallisen vaikuttamisen muotoja siihen rinnalle. Ehkä kirjoittaisi enemmän tai sitten heittäisi vaan pyörätelineitä ikkunoihin öisin tai laittaisi pissaisi uudin pellille ja pakastaisi sen yöllä ja sitten laittaisi niitä paloja postiluukuista ihmisten eteisten lattioille. Tai erilaisia yhteiskunnallisen vaikuttamisen muotoja, julkikakkaaminen. Mutta lyhyt vastaus, mitä teen, jos en pääse eduskuntaan, niin mietin, mitäs vittua mä nyt sitten teen, kun en päässyt eduskuntaan. Et se on varmaan se pääasiallinen, mitä mä teen alkuun ainakin. Supervoimana teleporttaus vai lentäminen? Nehän on periaatteessa sama asia, niiden lopputulos on sama, pääsee paikasta A paikkaan B, mutta sitten lentämisessä on enemmän fiilistä, että siinä voisit tehdä kaikkea siinä matkalla. Että halutaanko me olla funktionaalisia vai halutaanko me olla hauskoja? Kyllä me halutaan olla hauskoja, eikö me haluta olla hauskoja? Portaali on funktionaalinen, lentäminen on hauskaa. Otetaan lentäminen. Mielipide vihreiden laskukallupeissa. Mistä voisi johtua? Rehellinen vastaus ei juuri voisi vähempää kiinnostaa. Mulla on semmosia pinssejä, jos ette ole nähnyt, jos lukee, että mua ei kiinnosta politiikka. Mutta kun tämä on just mun mielestä se juttu, että ensinnäkin mun mielestä kalluppeja tehdään ihan liikaa ja tarpeettomasti, että se on vaan semmoista niin kuin tietyllä tavalla viihdettä, niin kuin mediaviihdettä, että tässä on tämmöinen politiikka, kuinka jännittävää. Demarit ovat nousseet 0,2%. Ja sitten 7 eri asiantuntijaa kertoo, mistä se kertoo ja mitä Sanna Marin on tehnyt oikein ja mitä Petteri Orpo on tehnyt väärin. Ja sitten musta tuntuu, että se on vähän niin kuin sitä, että kun meillä ei ole kuninkaallisia ja me ollaan pieni kansa ja meillä ei ole hirveästi niin kuin julkkiksiikaan ja me ollaan aika silleen demokraattinen ja tasapäinen yhteiskunta, niin sitten meidän pitää keksiä niin kuin jutun juurta mistä vaan. Ei sillä kyllä muissakin maissa spekuloida jollakin kallupeilla mun mielestä ihan tarpeettomasti, mutta että se tuntuu hurjalta, mutta jos mun pitäisi veikata, miksi vihreät on laskenut kallupeissa, niin ehkä ihmiset on tässä vaalien alla havahtunut siihen, että ai niin, vihreät eivät olekaan enää radikaali nuorisopuolue, vaan puolue, siinä missä muutkin. En mä tiedä. Nämä on sitten myös niin herran kädessä nämä asiat, että ei näitä oikein voi ennakoida. Ja nythän SDP, kokoomus ja persut on niin lähellä toisiaan, että mikä tahansa niistä voi voittaa. Ja
Eikö nyt viimeisen 10 vuoden vaalit globaalistikin ole melkein osoittaneet sen, että gallupeihin ei enää viimeisen parin viikon aikalta voi enää luottaa, että kun Trump voitti, niin kaikki eurooppalaiset menivät nukkumaan sillä tavalla, että kaikki gallupit sanoi, että Hillary voittaa ja ennakkoäänet sanoi, että Hillary voittaa ja sitten kaikki heräs maailmaa, jossa Trump olikin presidentti, niin mun mielestä se spekulaatio näistä asioista on vähän verrattain turhaa. Ja sitten lisäksi, vaikka meillä olisi kaikki maailman gallup-data, niin mä en ole ihan varma, miten se vaikuttaisi vaalikampanjointiin. Että miten tehdä vaalikampanjointia paremmin, vaikka tietäisi. Koska mun mielestä sen kampanjoinnin pitäisi joka tapauksessa perustua parhaisiin argumentteihin ja tärkeimpiin arvoihin, mitä meillä on. Niin sitten se tuntuu, että se menisi vaan sit performatiiviseksi sen jälkeen, jos me ruvettaisiin jotenkin yrittää taklaa niitä galluppeja. Miten tottua terveeseen parisuhteeseen toksisen parisuhteen jälkeen? Mä ajattelen, että tässä varmaan ainakin yksi tärkeä juttu on päästää se toinen, se parisuhteen toinen osapuoli sisään siihen struggleen, mitä itse käy, ja sitten itse sisäistää se, että se toinen ihminen ei liity siihen omaan struggleen millään tavalla, että sitten kun siellä on ne toksisen parisuhteen tai minkä tahansa toksisen tai traumaattisen elämänkokemuksen traumat, niin sitten sitä maailmaa lukee tai maailmaan reagoi sen trauman ja jotenkin niin kuin tietyllä tavalla niiden kokemusten kautta riippumatta siitä, miten se toinen käyttäytyy. Ja sitten ne reaktiot sen toisen käytökseen, kun ne tulee sieltä traumapaikasta ja muusta, niin ne saattaa purkautua myös syyttelynä tai jonain aggressiona sitä toista kohtaa, kun se toinen ei ole tehnyt mitään muuta välttämättä kuin vaan olemassaolollaan laukassut sen jonkun sisäisen trauman ja se ei ole niin kuin sen syy. Niin mä ajattelen, että se paras ajatus on kyllä varmaan ottaa se toinen mukaan siihen omaan prosessiin, kertoa mistä tulee, kertoa millaisten traumojen ja millaisen toksisuuden kanssa on oppinut elämää, minkälaisia suojareaktioita ja refleksejä siihen on tullut. Et siihen liittyy usein vaikka semmoista, että jos on ollut toksisessa parisuhteessa, jossa toinen on vaikka piilovittuillut koko ajan tai jotain sellaista, ja sitten menee uuteen parisuhteeseen, ja sitten se toinen onkin vaikka leikkisä, ja sitten se mieli lukee sen leikkisyyden piilovittuiluksi, ja sitten lukee niinku toisen ihmisen käytökseen sisältöjä, joita siinä käytöksessä ei ole pelkästään sen takia, että on tottunut pelkäämään sellaista. Niin mä ajattelen kyllä, että se ainoa lääke siihen on semmoinen jatkuva avoimuus. Että puhuu niistä omista tunteista, puhuu niistä omista tietyllä tavalla traumoista ja kipupaikoista ja antaa sille toiselle mahdollisuuden jollakin tavalla niin kuin tulla ymmärretyksi. Ja että niihin tiloihin puhalletaan silleen ilmaa, että niitä voidaan käydä läpi silloin, kun se keho lähtee toimimaan niin kuin reaktiiviseksi. Aamulehden päätoimittajan eroaminen, ja tästähän nyt yhdistyy, tähän samaan liittyy, kun Hesarin päätoimittaja erosi alle 1,5 vuotta sitten about samoista syistä, että on ollut bileet, on juotu viinaksia ja sitten on tehty jotain tymää. Hesarin päätoimittaja peruutteli parkkihallissa, Aamulehden päätoimittaja käyttäytyi humalaisesti ja käyttäytyi sillä tavalla niin kuin epäsovinnaisesti. Kaikki, joita mä näin haastattelun, kaikkia, joita kohtaan se oli käyttäytynyt epäsovinnaisesti, niin kaikki sanoi erikseen, että mä en kokenut, että se ahdisteli mua, tai mä en kokenut, että se oli seksuaalista ahdistelua, tai mä en kokenut, että se oli seksuaalista väkivaltaa. Se oli vaan epäsoveliasta, tai se oli vähän sellaista niin kuin humalaisen ihmisen käytöstä. Ja se oli musta niinku kiinnostava attribuutti siinä, että missä menee rajat sellaisesta niinku humalaisen ihmisen ajattelemattomasta käytöksestä, jossa ihmisellä säilyy jonkunlainen kontrolli siihen, että kun sille esimerkiksi sanotaan siitä käytöksestä, niin se tajuaa sen ja poistuu tilanteesta tai niinku korjaa jotenkin käytöstään tai ei jatka sitä sen jälkeen, kun siltä on pyydetty tai jotain muuta. Ja niin kuin tässä tapauksessa se oli ollut semmoista niin kuin humalaista nojailua ja lähetsä mun kanssa tanssimaan ja saaks mä tarjota sulle juotavaa ja jotain. Ja sitten kun ihminen oli sanonut, että hei, että mua ei nyt kiinnosta tai jotain, niin sitten se oli niiden lehtijuttujen mukaan se oli ottanut sen niin kuin palautteen vastaan ja toiminut sen pohjalta. Ja toimittaja oli soitellut paljon ihmisiä läpi sieltä bileistä. Mutta joo, sitten totta, sen jutun lopussa myös sanottiin, että siinä ei haastateltu ketään henkilökohtaisesti, vaan joku oli nähnyt etäältä, että joku opiskelija oli huutanut sille jotain. Eli siinä niinku tuli vähän semmoinen viva, että se on saattanut myös jollakin tavalla suututtaa tai tehdä vielä sitten humaluessaan jotakin. Pointti ei ole millään tavalla puolustella sitä käytöstä, pointti on vaan, niinku,
että mulla heräsi sitä juttua kohtaa kysymys se, että missä kohtaa meillä menee joku semmoisen niin kuin inhimillinen virhemarginaali, että jos ihminen toimii ajattelemattomaisesti, ei ilkeästi, ei kusipäisesti, ei niin kuin tahallisen haitallisesti, vaan ajattelemattomasti, niin kuin sosiaalisen kömpelösti, niin minkälaiset meidän suhteet on siihen. Ja tässä tapauksessa tietenkin oli vielä raskauttavia asiahaaroja, on suuren sanomalehden päätoimittaja, se oli siellä tilanteessa sen lehden, niiden lehti oli sen oppilastilaisuuden sponsori, se oli siellä niin kuin periaatteessa monella tavalla valta-asemassa suhteessa niihin opiskelijoihin. Siinä oli tosi paljon myös raskauttavia asianhaaroja, ja mä en millään tavalla kyseenalaista sitä, etteikö se sen pois tutkimuksen ajaksi tai selvityksen ajaksi pois virasta astuminen, niin etteikö se olisi ollut oikea päätös. Mä luulen, että se on ollut varmasti oikea päätös, mutta tämä on varmasti myös joku asia, että me ollaan ehkä vielä jopa liian nuoria yhteisönä tähän keskusteluun, että kun me vasta opitaan keskustelemaan ääneen, että kun keski-ikäiset miehet käyttäytyy kännissä niin kuin huonosti, niin siinä voi olla jotain väärää. Että on ollut vuosikymmenien kulttuuri, jossa se vaan oli asia, mitä tehtiin. En tiedä. Ehkä tämä on vaan, niin kuin, että näin lyhyessä ajassa tapahtuu kaksi tällaista asiaa, niin se myös kertoo uudenlaisista johtajista, että näistä molemmista on nämä molemmat johtajat on toiminut salaman nopeasti itse, reagoinut siihen tilanteeseen. Ne ei ole ruvennut puolustelemaan millään tavalla omaa toimintaansa. Ne on sanonut, että tärkeintä on, että toimitusrauha säilyy, lehden integriteetti säilyy, mun toilailut ei saa liata lehteä tai sen mainetta ja niin edelleen. Että tämä on myös ehkä semmoista uuden sukupolven johtamista, että jos mokataan, niin otetaan itse saman tien se vastuu, eikä ruveta vänkäämään vastaan ja niin kuin sitten suostutaan astumaan vasta alas, kun meteli käy liian suureksi. Että tässä on ollut kyllä ehkä sillä tavalla myös niin kuin uutta dynaamista meininkiä näissä molemmissa. Mutta tosi harmillista ja niin kuin toivottavasti tämä ehkä kiinnittää huomiota johonkin suomalaiseen alkoholikulttuuriin tai päihtymiskulttuuriin laajemmin, koska siihen on kuitenkin jätetty aika isoja semmoisia niin kuin tietyllä tavalla porsaanreikiä tai lieventäviä asianhaaroja, että on niin paljon semmoista, että no hän oli kännis. Niin kuin selittelykulttuuria, että se niin kuin jotenkin antaisi asioita anteeksi, niin ehkä tämä tuottaa siihen jotain uusia tasoja. Miten selvitän nyt meneillään olevista YÖ-kirjoituksista, jos ei usko YÖ-kirjoituksiin? Täällä tilassa oli nyt 1, 2 ja 3 taisi lähteä ihmistä, jotka on tullut suoraan ylioppilaskirjoituksista tänään tänne. Ja ne on kirjoittanut äikän luetun ymmärtämisen tehtävää ja 2 oli kirjoittanut, eikö 1 oli kirjoittanut siitä Madon reikakappaleesta, 1 oli kirjoittanut tyttöjen välisestä ystävyydestä ja mikä oli, mistä sä kirjoitit? Mä kirjoitin siitä tyttöjen välisestä ystävyydestä. Eikö sä olit se? Joo. Siinä oli vielä toinen osa, jossa kirjoittaa asiateksteistä. Joo. Mutta tämä on vaan tämmöistä niinku kulttuurireferenssiä niille, jotka kuulijoista on just tullut kirjoituksista, niin sitten on silleen, että wow, noi tietää. Toi faija tietää, missä nuoriso menee. Relatable. Mulla oli sama ongelma silloin, kun mä olin abi, että mä en uskonut ylioppilaskirjoituksiin. Ja sitten mä otin siitä semmoisen ihan henkilökohtaisen mission. Mä rupesin lähettämään yleisöosastokirjoituksia ympäri Suomea. Mun mielestä Suomen Kuvalehti ja ehkä ei se ollut Parnasso, kun joku semmoinen vähän niin kuin kulttuurilehti, jonka yleisöosasto julkaisi sen mun yleisöosastokirjoituksen, sen otsikko oli Polttakaa ylioppilaslakkinne. Ja mun pyrkimys, mä kirjoitin sen myös meidän koululehteen sen saman artikkelin, sen pyrkimys oli se, että kaikki meidän koulun ja tietenkin kaikki muut abit Suomessa olisi penkkaripäivänä mennyt lakkien saannin jälkeen pihalle, kun otetaan kuvat ja kukitetaan, mutta ne olisikin kerääntynyt yhteen paikkaan, laittanut lakit pinoon ja sitten ne lakit olisi sytytetty tuleen. Ja sitten se pointti oli sanoa, että koulutus on vanhentunut, että meillä ei ole mitään hyötyä oppia toisen asteen ratkaisukaavaa, kun me voitaisiin oppia vaikka veroilmoituksen täyttäminen tai että meillä ei ole mitään hyötyä oppia, mikä on inessiivi, elassiivi, illatiivi tai adessiivi. Miten ine, ela, illa, ade, ablatiivi ja allatiivi. Ine, ela, illa, ade, abla, alla. Niin, että se koko niin kuin systeemi tuntui silloin niin jotenkin niksahtaneelta, että se keskittyy teknisyyksiin ja se keskittyy teoriaan ja se keskittyy mitattaviin ja toistettaviin suoritteisiin, ei siihen, että ihmiset olisi paremmin yhteiskuntakelpoisia, kun ne lähtee sieltä pois.
Ja ikäväkseni mun tiedon varassa tälle asialle ei ole ihan hirveästi tapahtunut viimeisen 20 vuoden aikana. Mä oon kirjoittanut ylioppilaaksi yli 20 vuotta sitten. Just mä sain, kun mä tenttäsin tässä nuorisolaisia, niin ylioppilaskirjoituksia ei enää onneksi tehdä kynällä ja paperilla, vaan niitä saa tehdä koneella ja kaikkea muita moderneita vinksuttimia. Mut jos ei usko ylioppilaskirjoituksiin, niin mä ratkaisin sen sillä tavalla, että mä jankkasin vaan itselleni, että lukion täytyy olla yleissivistävä koulu, joten kirjoituksista pitää päästä yleissivistyksellä läpi, en suostu lukemaan kirjoituksiin. Ja sit mä en suostunut lukemaan kirjoituksiin, ja mä pääsin, en mä tiedä pääsinkö mä rimaa hipoen. Meillä oli vähän sellainen kokeilulukio, että me ei tarvinnut, meillä ei ollut kuin 4 pakollista ylioppilasainetta. Ja sitten meillä oli jotain valinnaisia, ne valinnaisetkin meni oudosti. Meillä ei tarvinnut esimerkiksi kirjoittaa reaalia, jota mä en tiedä, onko sitä enää edes olemassa, sellainen kuin reaali. Siihen kuuluu kaikki maantieto, fysiikka, matiikka, uskonto, psyka, kaikki tämmöiset aineet, niin kuin ehkä humanistiset tieteet kuuluu reaalin alle. Ja sinne sai vaan niin kuin valita niitä aiheita. Niin mä kirjoitin niin sanotun taktisen inreaalista, että mä vastasin kysymyksiin, joita mä en ollut koskaan opiskellut. Mä vastasin fysiikkaan, jota mä en ollut koskaan lukenut. Ja sitten mä kirjoittelin kirjeitä ylioppilaslautakunnalle niihin reaalin vastauksiin, jossa oli silleen arvoisa ylioppilaslautakunta. Mielestäni tässä ei ole mitään järkeä. Ja sitten äikän aineet meillä oli opetettu, että ei saa kirjoittaa tarinoita, eikä saa kirjoittaa puhekielellä. Niin sitten toisen aineen mä kirjoitin tarinana ja toisen puhekielellä. Sen toisen nimi oli, mä tein sen silleen, kun oli, silloin oli otsikkoaine, eli piti kirjoittaa, mitenköhän se meni? Eikö niin, aineistoaineeseen piti keksiä itse otsikko aineiston pohjalta ja teksti siihen, ja sitten oli otsikkoaine, jossa meille annettiin otsikko ja sitten piti kirjoittaa esseen, niin siihen aineistoaiheeseen, ennen kuin me oltiin nähty aineistot, niin mä laitoin käytävällä, kun me odotettiin sitä, mä laitoin hattuun sanoja ja sitten mun kaverit sai ottaa sanoja ja mun piti kirjoittaa se otsikko niistä sanoista. Ja sitten se otsikko, mikä mulle tuli, josta mun piti kirjoittaa, oli umpikepulaisten pompöösi välyksellisyys. Ja se välyksellisyys oli tullut mun auton katsastuskirjassa, jossa sanottiin, että se ohjaus on välyksellinen. Eli siinä on väljää. Ja sitten se oli mun mielestä niin hassu sana, että se päätyi sinne. Ja sitten mä en muista, mikä se aineisto oli, mutta mä löysin sieltä aineiston, jonka mä pystyin kirjoittamaan siihen umpikepulaisten pompöösiin välyksellisyyteen. Mutta sitten mä sain reaalista iin, äikästä een, ja sitten mä kirjoitin ehkä kielistä m tai b. Okei, mulla oli suunnilleen muistaakseni M-paperit ja multa ei ole ikinä elämässä kysytty mun ylioppilastodistusten numeroa, mun päästötodistuksen numeroa ja mun lukion käynti ei mun tietääkseni, koska mä oon mennyt taidekouluun ja sinne haettiin tehtävillä eikä todistuksella, niin musta tuntuu, että kukaan ihminen mun ja mun äidin lisäksi ei ole ehkä ikinä nähnyt mun ylioppilastodistusta. Et luultavasti sinne taideteolliseen korkeakouluun on pitänyt lähettää todistus siitä, että on ylioppilas. Sinne kyllä pääsi myös ihmisiä ammattikoulupohjalta ja otetaan joskus silloin tällöin myös yläastepohjalta, peruskoulupohjalta jengiä, jos on tarpeeksi lahjakkaita, mutta bla bla, niin mä ylioppilaskirjoitusten tulos ei ole vaikuttanut mun elämään millään tavalla. Ja mä en sano, etteikö se voi vaikuttaa paljonkin. Ja tietääkseni nykypäivänä se voi vaikuttaa ihan vitusti. Että jos haluaa jonnekin tiettyihin oppiaineisiin, niin sulla pitää olla kirjoituksista hyvät kirjoitukset tai niin kuin hyvät arvosanat. Ja se tuntuu musta välillä aika paljolta, että 18-vuotiaan pitäisi tietää, mitä se haluaa elämässä ja millä tasolla. Niin se tuntuu jotenkin tosi aikaiselta. Kärsin mustasukkaisuudesta, mikä avuksi? Moi, oven takana on joku, voi avata oven ja päästä sisään. Moi, me tehdään live-nauhoitusta, astu sisään, ota kahvia, laita ovi kiinni. Kysymys oli siis, että kärsin mustasukkaisuudesta, mitä avuksi, pääsit suoraan siihen. Mä luulen, että se tärkeä asia on vähän sama kuin siinä trauma, parisuhde, toksisuus asiassa. Tehdä selväksi sille kumppanille, että se ei ole sen ongelma. Että se kumppani voi auttaa sua siinä sen, mitä se jaksaa, mutta se ei ole sen vastuulla kontrolloida sun mustasukkaisuutta. Että sen kumppanin ei pidä alkaa elää sun mustasukkaisten odotusten mukaisesti. Se on mun mielestä kohtuuton vaatimus.
mustasukkaisen ihmisen pitää jollakin tavalla pystyä kamppailemaan sen asian kanssa, että se toinen ei pysty koskaan täydellisesti tyydyttää. Niin kuin, että jos ihminen on mustasukkainen jostain syystä, niin se kumppani ei koskaan pysty täydellisesti poistamaan sitä huolta tai tekemään sitä tilannetta, koska mustasukkaisen ihmisen mieli keksii mustasukkaisuuden aiheet sieltä, mistä se haluaa ne keksiä. Niin se on niin kuin tärkeää antaa jonkunlainen tietyllä tavalla vastuuvapaus sille toiselle ihmiselle, että hei, mä saatan käyttäytyä välillä mustasukkaisesti. Yritä jaksaa kohdata mut niissä tilanteissa, yritä keskustella mun kanssa ja kuunnella mua, mutta ymmärrä, että se ei ole sun syy. Ja sitten on niinku se toinen osuus, joka mä ajattelen, että ihan sama vaikka olisi parisuhteessa, niin sitten se on niinku aika yksinäinen duuni, että itse pitää tehdä rauha sen oman mustasukkaisuuden kanssa, että onko mä valmis parisuhteeseen, jos mä käyttäydyn sairaaloisen mustasukkaisesti, niin ehkä se, silloin vaan ei ole semmoinen elämäntilanne, jossa kannattaa olla parisuhteessa, tai terpsu, eli terapia voi auttaa niinku ymmärtämään, miksi on mustasukkainen. Ja sit mä sanon tästä, koska se oli kuulemma nyt taas laajentunut, Helsingissä oli avattu uusi paikka, Helsingin kaupungin MIEPPI, mielenterveyspalvelukokeilu, josta saa 5 kertaa ilmaista terapiaa, niin siihen on kuulemma nyt tullut uusia paikkoja ja sinne on taas vähän helpompi päästä. Joissain muissa isoissa kaupungeissa on samanlaisia kokeiluja myös. Mutta joka tapauksessa siihen mustasukkaisuuteen, niin kuin käsitellä sitä asiaa, että me ei voida niin kuin omistaa ketään muuta, meillä ei ole oikeutta vaatia sitä toista elämään sellaisella tavalla, kuin mikä meistä tuntuisi oikealta. Meidän tehtävää on ainoastaan mitata sitä, että elääkö se toinen tavalla, jonka seurassa tai yhteydessä me voidaan olla onnellisia ja ne niin kuin palikat on yhteensovitettavissa. Täällä on toinen kysymys melkein perään, joka on vähän sama kuin tämä luottamus etäsuhteessa, niin sitten jotta mä kuulostaisin ihan rikkinäiseltä levysoittimelta, niin mä luulen, että tähän liittyy tosi paljon samoja asioita. Hyvä kommunikaatio. Ja sitten varmaan etäsuhteen luottamuksen rakentamisessa se iso juttu on, niinku, että se on niinku, jälleen kerran, että se on yksinäistä duunia, että se toinen ei pysty olla koko ajan videopuhelun päässä todistamassa, että mä en nyt pussaile kenenkään muun kanssa, että se on niinku omassa päässä työstettävä rauha, jos jotain. Miten vastustat korruptiota kansanedustajana? Jos mä otan ne kaikki korruptiorahat itselle, niin sit muille ei tuu niin paljon korruptiorahaa, niin sit mä tiedän, missä se tapahtuu. Ei vaan. Niin en mä tiedä, onko se miten yksittäinen, vai niin kysytäänkö tässä, että korruptio suhteessa muhun vai korruptioon yleensä, että miten mä vältän korruptiota. Kun siinä on vähän se, että yksittäinen kansanedustaja pystyy tekemään aika vähän. Se, miksi mä haen kansanedustajaksi, on se, että mä uskon, että yksittäinen kansanedustaja pystyy tekemään yllättävän paljonkin uusien keskustelujen avaamiseksi ja uusien niin kuin tietyllä tavalla kulttuuristen huomioiden esittämiseksi, ja sitä mun mielestä keskiväärin kansanedustajat tekee verrattain vähän ehkä, mutta sitten taas, että mitä yksittäinen kansanedustaja pystyy tekemään vaikka joku korruption kitkemiseksi, niin se on varmaan kyllä pääasiassa niin kuin lakitekninen asia, ja sitten se on niin kuin isompi, ja mitä keksitään, ja minkälaisia keinoja puolueet ja lautakunnat keksii siihen, että miten sitä korruptiota kitketään. Pääasiassa suomalainen korruptio on varmaan sitä, että on niin kuin hyvät välit johonkin suuryritysten johtajiin ja käydään jossain elitessä illallisilla ministerinä ollessa jotenkin paperifirmojen johtajien kanssa ja sitten kun omien poliittisten yhteyksien jollain seuralla tai jollain piirijärjestöllä on joku tapahtuma, niin sitten sen jostain suuryrityksen yhteiskunnallisesta kassasta valutetaan joitakin 10 000 euroja johonkin piirijärjestötoimintaan. Että se on varmaan niin kuin yleisin suomalaisen korruption muoto, että pidetään vaan niin kuin semmoiset hyvät ja vähän niin kuin silleen jatkuvasti itsestään muistuttavat hyvät ja semmoiset lukrasitiiviset välit johonkin suuriin teollisuus- tai muihin yrityksiin. Niin, ja sitten varmaan voisi olla vasemmistopoliitikoilla myös sitä, että ne välit AY-liikkeeseen on semmoiset, että täällähän sattui, että jossain
Espanjassa on nyt tämmöinen Euroopan AY-liikkeiden konferenssi, että jos me sinut vasemmistokansanedustaja tai ministeri lähetetään sut sinne konferenssiin 2 viikoksi, että me maksetaan matkat ja majoitukset. En mä tiedä, tämäkin voi olla keksittyä, mutta mä luulen, että se on vähän just tällaista, että siihen aina liittyy joku niin kuin semmoinen näennäisen yhteiskunnallinen kulma ja sitten jonkun muun maksamana saa vähän niin kuin jonkun kivan asian elämässä, jonkun loman tai jotain sellaista. Mä luulen, että se on varmaan niin kuin aika paljon sellaista, että suomalainen korruptio ei varmaan hirveästi ole sitä, että joku asetehdas sakon miehet tuovat nimeämättömiä kirjekuoria, jos on tukkuja seteleitä ja sitten äänestetään löyhempien aselakien puolesta. Et musta tuntuu, että se ei ole ihan sellaista. Mutta et niinku, niin, miten sitä kitkeä tai miten vastustaa? Ehkä mun ajatus tähän mennessä on ollut, että jos mun temperamentti olisi sellainen, että se olisi hirveän kiinnostanut rahasta, niin sit se olisi tehnyt jo tähän mennessä aika erilaisia valintoja. Et musta tuntuu, että kansanedustajana on niinku kiinnostavampiakin vallan paikkoja kuin jonkun niinku pienten rahasummien jotenkin lipastaminen. Näkyy sitten. Sitten kun mä lakkaan puhumasta tästä, niin sitten tiedätte, että mä oon epäonnistunut taistelun ja mä käyn kerran kuukaudessa aurinkolomalla jonkun AY-liikkeen piikkiin. Sitten voitte puhaltaa pilliin. Vinkkejä siihen, miten ottaa elämä ja opiskelut vähän edes rennommin. Kannabis. Ei vaan. Varmaan semmoinen niin kuin lintuperspektiivi, että meillähän on yleensä ihmisillä semmoinen ajatus, tai kun meillä ei ole mitään muuta kokemusta maailmasta kuin tämä yksi ja ainoa tietoinen kokemus, niin sitten se on luonnollista, että sitten syntyy se jotenkin illuusio, että se on maailman tärkein asia, ja että se meidän elämän onnistuminen on jossain määrin maailman tärkein asia, ja sitten kaikki pettymyksen tai epäonnistumisen tunteet tuottaminen niin kuin itselle tai muille tai jollekin vanhemmille tai jotain. Niin sitten kun me ajatellaan sitä omasta näkökulmasta, niin se tuntuu ihan sairaan armottomalta ja vaativalta, mutta sitten jos me osataan ottaa lintuperspektiiviä ja katsoa vaikka sitä luokkakaveria tai serkkua tai siskoa tai veljeä tai jotain muuta ihmistä, niin siihen on helpompi nähdä niin kuin sävyjä, että ei se ole niin vakavaa. Erilaiset epäonnistumiset tai riman alittamiset on niin kuin inhimillisiä ja ymmärrettäviä. Ja niin kuin varmaan se niin kuin itsensä laittaminen niin kuin jonkun toisen rooliin ja sitten sen tarkasteleminen sitä kautta, että minkälaisia suoritustasoja vaatisi muilta ihmisiltä versus minkälaisia vaatii itseltään. Se on varmaan niin kuin yksi. Ja sitten kaikki tällaiset, en mä tiedä, tämä on nyt ehkä vähän klisee, mutta ainakin mulla se on auttanut, semmoisten niin kuin isojen eksistentiaalisten haarukoiden läpikäynti, että kuinka monta ihmistä on, kuinka lyhyt on yhden ihmisen elämä verrattuna vaikka johonkin, en mä tiedä, mihin tahansa vuotta pidempään, niin kuin, tai siis silleen maapalloa isompaan mittakaavaan, niin yhden ihmisen elämä on silleen ihan saman mittainen, kesti se 20 vuotta tai 90 vuotta, niin isossa kuvassa se on ihan saman mittainen. Niin sitten jotenkin semmoisen mittakaavan hahmottaminen siihen, että ei tämä vaan oikeasti ole niin vakavaa. Ja ehkä hyvä juttu, jos se on niinku yleinen ongelma, että ei osaa ottaa rennosti, niin sitten tahallaan kusee jonkun jutun, että ymmärtää, että siitä ei tapahdu mitään hirveän kriittistä. Että kusee jonkun yhden kurssin jossain yliopistossa tai jonkun lukiokurssin vaan huvikseen, että okei, mä reputan tämän, mä teen tämän joskus myöhemmin uudelleen, mutta ymmärtää, että vaikka joku niinku asia menee rikki, niin se ei tarkoita, että kaikki menee rikki. Suurimman osa asioista pystyy korjaamaan tai paikkaamaan ja niinku. Ja sitten on vielä aina se ajatus, että jos itsellä menee huonosti, niin jollakin menee aina paljon huonommin. Siitä voi ottaa itselleen yöunta. Että jos on edes se tilanne, että kiinnostaa, miten itsellä menee, niin sit kuuluu jo parhaimpaan 40%. Ei ehkä ihan, mutta kuitenkin 60%. Et on paljon ihmisiä, joilla ei edes riitä ajatusta siihen, että meneekö hyvin vai ei. Mut joo, miten ottaa rennommin? Mittakaava. Miten löytää kutsumisammatti? Mä ajattelen, että paras keino tähän on niin kuin lakata etsimästä. Että ei etsi kutsumusammattia, vaan etsii asioita, joista tykkää tai asioista, joista on kiinnostunut.
antaa itsensä jollakin tavalla perehtyä tai mennä sen kiinnostuksen mukana ilman, että kyseenalaistaa sitä, että onko tässä ammattijärkeä tai onko tässä työelämäpotentiaalia tai onko tässä niin kuin jatkuvuutta. Ja sitten niin kuin tietyllä tavalla, että antaa asioiden tulla lähelle itseä ilman sitä vaatimusta, että sen pitää ratkaista joku ongelma tai antaa joku vastaus tai tietyllä tavalla selkeyttää jotain, että se voi olla vaan asia, jonka kohtaa jostain kiinnostunut. Niin sitten kun se vaatimustaso niitä asioita kohtaan on pienempi, niin mä ajattelen, että niillä on niin kuin suurempi mahdollisuus tulla näyttäytyneeksi jotenkin kiinnostavuuden ja inspiroivuuden kautta, että niihin voi löytää niin kuin erilaisia jotenkin ulottuvuuksia versus se, että jotenkin paniikinomaisesti, että mun on pakko löytää itselle duuni, mun on pakko löytää se, mitä mun tehdään. Kaikki mun kaverit tietää jo, mitä ne tekee. Ja sit mä ajattelen, että se on yksi, että jos ei ole jostain syystä satapakko, että on vielä nuori tai jotenkin muuten pystyy perustelemaan tai niin kuin pystyy ottamaan huilin, niin sit vaan lakkaa ajattelemasta hetkeksi, lähtee interreilaamaan tai menee jonnekin, en mä tiedä, Länsi-Uzbekistaniin asumaan 8 vuodeksi ja niin kuin tuijottamaan puita. Tai siis silleen repii itsensä tästä jotenkin semmoisesta niin kuin koodatusta ja valmiista ja vaativasta ja silleen junan lailla tuksuttavasta arjesta ja antaa itselleen luvan miettiä nollista. Niin sit musta tuntuu, että siitä voi löytyä jotain keloja siitä, että niin, mua on kyllä aina kiinnostanut nukkejen vaatteet. Että mä alan ompelemaan ja valmistamaan nukkejen vaatteita. Ja sitten se voi avautua jossain idän pikajunassa 3. matkapäivänä. Mutta joo, lyhyt vastaus, miten löytää kutsumusammatti, niin mä uskon kyllä, että se löytyy sitä paremmin, mitä niin kuin enemmän pystyy luomaan itselleen tilaa, että sitä ei ole pakko keksiä nyt. Että se ei ole niin kuin deadline-asia, vaan se on asia, johon pystyy silleen etsimään pitkän ajan kuluessa. Jenkkien pankkikriisi, tämä voi käydä mielenkiintoiseksi, tai sitten me ei muisteta ensi viikolla koko asiaa, mutta se Silicon Valley Bank, SVB, on menossa konkurssiin, koska jengi rupesi ottaa sieltä rahoja ulos ja sitten niillä ei ollutkaan kaikkia niitä rahoja, koska rahamaailma ja sitten ne rahat oli jossain muualla ja sitten ne joutui keskeyttämään talletusten ulosoton, koska niillä ei ollut kassassa tarpeeksi käteistä ja bla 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 ja nyt se alkaa, se ehkä menee konkurssiin ja sitten siihen pankkiin liittyy paljon jännitteitä, jotka saattaa heiluttaa muita pankkeja, mutta nyt näyttää siltä, että se saattaa mennä myös silleen vaan muhkuna tai sitten se saattaa vetää kaiken alas, mutta esimerkiksi tänään Euroopan tai siis Euriborin eli Euroopan alueen 12 kuukauden asuntolainojen korko oli tippunut 3,8-3,5, eli 0,3%, ja se oli suurin pudotus tyyliin koskaan, tai ei nyt koskaan, mutta pitkään aikaan. Ja tämähän voi tarkoittaa esimerkiksi, mun lähellä on ihminen, jolla menee tämän kuun lopussa asuntolaina katkolle, ja se on neuvotellut asuntolainan vuosi sitten huhtikuussa, ja sen asuntolainan korko on ollut silloin, muistaakseni 12 kuukauden korko tyyliin, 0 tai 0,3 tai jotain, ja nyt se on yhtäkkiä 3,5. Ja sen elämässä se tarkoittaa joka kuukausi 450 € enemmän asumiskuluja. Ja tämä on tosi monella keskiluokkaisilla, ei mitenkään hyvätuloisilla ihmisillä, kuukausikulut on saattanut nyt yhtäkkiä pompata 500 € 800 € tai jotain sellaista. Ja se voi olla tosi paljon arjesta rahaa, niin nyt esimerkiksi toi tämänpäiväinen merkki, niin mä lähetin sitten sille ystävälle, että sulla voi käydä tsäkää, että tämän kuukauden aikana pankkiasiat voi edes hetkellisesti rytistä sen verran, että jos tässä kuussa pääsee neuvottelemaan asuntolainan korot tai uuden asuntolainan vuodeksi, niin sitten esimerkiksi tämän kuun lopussa saattaa olla paljon parempi tilanne kuin toukokuun alussa tai jotain. Tai sitten pankit kaatuu täys helvetti irti ja sitten luottamus bla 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 ja sitten meillä on yhtäkkiä taas joku prosentin korko tai 0,5% korko. Näistä ei voi kukaan tietää ja joka väittää tietävänsä kusettaa. Tai on taloustieteilijä, joka sanoo, että mä oon lukenut näitä asioita, mutta se ei voi siltikään tietää. Miten tuoda keskusteluohjelma esiin äidinkielen kirjoitustaidon ylioppilaskokeessa? Piilottaa siihen sen tekstitiedoston metadataan, että keskusteluohjelma best. Ja sitten, tai tekee ASCII-arttia, tekee semmoisen ASCII-art-sohvan sinne sen esseen loppuun. Mutta en mä tiedä, mulla tuli mieleen, kun joku kysyi, niin mulla tuli ensin, että onks
ylioppilaskirjoitusten aineistossa oli joku keskusteluohjelma juttu, joka olisi tosi hauskaa, mutta ehkä sen aika tulee vielä. Mut joo, en tiedä, miten tuoda keskusteluohjelma esiin äidinkielen kirjoitustaidon ylioppilaskokeessa, koska sulla on tullut se idea, niin sit sun pitää keksiä myös se toteutus, se olisi muuten feikkiä. Mistä etuoikeuksista olisit itse valmis luopumaan ilmastonmuutoksen vastaisen työn hyväksi? Syömiskulttuurin rajoittaminen, mä oon sekasyöjä, tai niin kuin jotkut ympäristötietoiset sanoo, vitun sekasyöjä. Mun mielestä lihan hinta voisi kasvaa ihan tosi paljon, niin paljon, että mä voisin syödä sitä vaikka vaan kerran viikossa tai kerran kuukaudessa tai en ollenkaan, mutta se on mun mielestä semmoinen selkeä asia. Autoilusta mä oon luopunut jo omatoimisesti, mä en juurikaan. Mä ajan autoa ehkä kerran vuodessa, mulla ei ole autoa. Autoilu on liity mun elämään, mutta musta tuntuu, että jo silloin kun mä olin autoilija ja mä elin arkea, johon autoilu kuului tosi paljon, niin mua ei olisi ärsyttänyt se, että jos valtio olisi tehnyt mun autoilusta kalliimpaa ja samaan aikaan parantanut julkisen liikenteen verkostoja, niin se oli mulle semmoinen niin kuin elämänlaatuasia, josta mä olin valmis. Musta on paljon, ja mä uskon, että tässä ihmisillä on paljon yhteistä, on paljon asioita, joista me ollaan valmiita luopumaan, jos me nähdään, että se tehdään kollektiivisesti. Että me nähdään, kun me itse luovutaan jostain asiasta, ja me nähdään, että se tapahtuu suuressa mittakaavassa, niin me tajutaan, että sillä on jotain merkitystä. Että jos me... Että meidän on hankalampi käydä se keskustelu, että jos me itse lopetetaan vaikka lihansyönti, niin se on niin kuin tilkka meressä, mutta sitten jos miljoona ihmistä vähentää radikaalisti lihansyöntiä, niin sillä on niin valtava kulttuurinen ja alkaa olla jo päästöllinen merkitys, että sitten se on niin kuin eri juttu. Mä en matkusta hirveästi ja mä matkustan niin vähän, että musta tuntuisi kivulialta sanoa, että mä oon valmis vähentämään matkustamisesta, mutta kyllä mä todellisuudessa oon valmis vähentämään matkustamisesta. Mä uskon, että suurin osa maailman lentoliikennematkustamisesta, tää taitaa olla yksi niistä asioista maailmassa, jossa sanotaan 10% ihmisistä tekee 90% päästöistä. Et suurin osa ihmisistä lentää 1-3 kertaa vuodessa ja sitten on pieni määrä ihmisiä, jotka lentää 30-100 kertaa vuodessa. Et on tosi paljon semmoista bisnestä, esimerkiksi mainostoimistoalalla on sellaista, että siihen työn kuvaan vähän niin kuin kuuluu, että että mä sain tämmöisen amerikkalaisen mainostoimiston maajohtajan position, mulla on näin hyvä palkka, mulla on tällaiset asunto ja auto ja muut edut, plus mulla on näin paljon matkustuspäiviä vuodessa, että mä käyn 2 kertaa vuodessa Amsterdamissa meidän vuosipalaverissa, mä käyn niin tapaamassa meidän muiden toimistojen johtajat 7 kertaa vuodessa 8 eri Euroopan maassa. Mun pitää 2 kertaa vuodessa käydä Jenkeissä, bla bla. Että on syntynyt paljon semmoista niin kuin ammatillista prestiisiä tai semmoista uralla nousemista, johon liittyy matkapäiviä ja lentämistä ja hotelliöitä ja semmoista niin kuin matkustamisen jo vanhentunutta ja pölyttynyttä glamouria, mutta se on niin kuin jäänyt osaksi sitä niin kuin työpaikkojen haluttavuutta ja jotain semmoista niin kuin neuvotteluvaltteja. Niin mä luulen, että suurin osa tai nopein tapa vähentää ihmiskunnan ilmastopäästöjä on tehdä tiukempi kuri esimerkiksi etäpalavereihin ja niin kuin tietyllä tavalla tarpeettoman matkustamiseen kuin yksittäisten keskivertokansalaisten matkustajien matkustamisen rajoittaminen. Varmaan tärkein on, että meidän pitää seuraava 10, 15, 20 vuoden aikana löytää lentämisen tapoja, jotka on vähän hiilipäästöisiä tai hiilivapaita. Niin kuin sähkölentokoneet, jollain, en mä tiedä, aurinkovoimalla toimivat sähkölentokoneet tai jotain, mutta lyhyessä mittakaavassa mä luulen, että se nopein on niin kuin lopettaa semmoista tarpeettoman lentämisen kulttuuria. Mut joku juoksi ohi tästä, pelkät shortsit ja lenkkarit jalassa ja Helsingissä on silleen helvetti auki, niin jengi tekee mitä ne haluaa. Se on hyvä, mä oon liberaali, jengi saa tehdä mitä ne haluaa. Se, että onko se järkevää, niin se on sitten. Mutta mistä muusta? Mä oon valmis luopumaan mun ruokavalioon liittyvistä valinnoista, liikkumiseen liittyvistä valinnoista. Joo, mä tykkään kyllä välillä ostaa uusia vaatteita, mutta mä elän aika laajalti käytetyillä vaatteilla, joten se ei ehkä vaikuttaisi niin paljon edes. En mä tiedä, miten... Kun vaatteetkin on kuitenkin perustarve tiettyyn pisteeseen asti,
Mutta joo, jossain nyt esitettiin semmoinen radikaali. Mä olin tällä viikolla yhdessä haastattelussa, niin siellä yksi tyyppi esitti radikaali ajatuksen, että mitä jos meillä ei olisi palkkaveroa ollenkaan, että kaikki meidän verot otettaisiin meidän kulutuksesta. Että kaikissa tuotteissa, kaikessa mihin me kulutetaan, niin siihen olisi aina leivottu hiilipäästöt ja siihen olisi leivottu niin kuin kuormittavuus ja kaikki, että kaiken hinta olisi todellinen hinta niin kuin kestävyysnäkökulmasta ja sitten meillä ei olisi veroja ollenkaan ja sitten terveydenhuollon kulut otettaisiin terveydenhuollon kuluja syöttävistä niin kuin epäterveellisistä valinnoista ja bla bla bla. Niin kuin monimutkainen ajatus, mutta on kiva ajatella vaan jotain asioita niin kuin boksin ulkopuolelta. Okei, täällä on nyt on muutama kysymys. Okei, mä käsittelen tämän Deed-asian viimeisenä. Täällä tilassa olevat ihmiset sanoisivat, hep, jos mä meinaan kaartaa aameneen ilman sitä. Mutta kun näitä kysymyksiä on nyt aika monta, niin mä käsittelen sen sitten viimeisenä. Onko ulkonäkö aina... Hyvä. Nuoriso on humoristisella päällä. Onko ulkonäkö aina pinnallinen asia? Mä ajattelen kyllä, että se ei voi olla, koska se on niin elimellinen osa niin kuin ihmisenä olemista, että sen leimaaminen vaan pinnalliseksi asiaksi olisi niin kuin sen asian vähättelyä. Mutta sitten kulttuuri taas on niin ulkonäköön suhteessa pinnallinen, että se pinnallinen näkökulma siihen ulkonäköön varmaan kaappaa helposti siitä niin kuin sekä keskustelusta että sisäisestä kokemuksesta tosi ison kuilun, mutta että on esimerkiksi kiinnostavaa ajatella, että miltä meidän ulkonäkö ja vaikka pukeutuminen tai joku esteettinen käsitys, niin miltä se, mitä se kertoo tai mitä, miltä, niin kuin minkälainen henki, niin kuin persoonallisuuden jatke tai joku laajenne se on, jos siitä poistaa jotkut semmoiset tietyllä tavalla niin kuin primitiivisiä termejä käyttäen lisääntymiskamppailun attribuutit tai jotkut semmoiset viehättävyys tai trendikkyys tai ajanmukaisuus tai muodikkuus tai seksikkyys tai jotkut sellaiset attribuutit ja jättää sen vaan siihen semmoisen niin kuin tietyllä tavalla, tietenkin moni noista liittyy siihen, mutta nyt mä tarkoitan semmoisella niin kuin persoonallisuuden jatke tai kohtaaminen tai joku se, että mitä ihminen kertoo kohdatessa toiselle ihmiselle lähestyttävyydestään tai jostain, että me kuvitellaan ihmisen persoonallisuudesta erilaisia asioita, jos se pukeutuu pelkästään mustaan tai pelkästään pinkkiin ja silti mä en ajattele, että se olisi jotenkin läpeensä pinnallinen asia, että siinä on niin kuin laajempia ja syvempiä ulottuvuuksia. Mutta joo, kysymys oli, että onko ulkonäkö aina pinnallinen asia? Ei kyllä ole. Ja olisi kyllä tervettä, että me löydettäisiin myös enemmän työkaluja ja suhteita, esimerkiksi suhtautua omaan ulkonäköön ilman, että se jotenkin ajatellaan niin, että se on aina joku narsissus katsomassa itseään jostain niin kuin lammen pinnasta, että siihen liittyy niin kuin muitakin ulottuvuuksia. Ja sitten esimerkiksi selfie-kulttuuri, nyt kun me ollaan otettu jotain 15 miljardia, biljardia selfietä viimeisen 20 vuoden aikana, niin luulisi, että sekin jotenkin helpottaisi sitä meidän kompleksisuutta siihen asiaan. Mutta sitten edelleen, jos joku saa meidät kiinni ottamasta selfietä, niin sitten se on aina vähän sellainen jännä, että joku näkee, kun sä otat selfietä. Että siihen edelleen liittyy jotain semmoisia jännitteitä. Okei, nyt viikon matematiikkatehtävä. Kukaan yleisöstä ei saa vielä vastata tätä, koska mä yritän ratkaista tämän. Nyt mä luen nämä merkit vaan, niin sitten 4 jaettuna 3 × 2 miinus suluissa 5 + 4 sulku kiinni plus sulku auki 6 × 2 sulku kiinni. Ja ensin lasketaan nämä sulkujen sisukset, 5 + 4 = 9 plus 6 × 2 = 12, noin laskettuna yhteen on 21. Ja 21 vähennetään luvusta, jossa on 4 jaettuna 3. Fuck. Sehän on niinku, onko se 0,75? 0,75 × 2 on 1,5.
Mutta jos mä nyt ymmärrän oikein, niin 1,5 halutaan vähentää 21, joka olisi miinus 19,5. Eiks niin? 1,5 miinus 21. Äsken sanoit 0,7. Eikö siinä oli vielä kerrottuna kahdella? Siinä oli 4 jaettuna 3 kerrottuna 2. Miinus suluissa 5 plus 4 sulku kiinni plus 6 kertaa 2. Nämä 6 kertaa 2 on myös niin kuin suluissa. 6 kertaa 2 on 12, 5 plus 4 on 9, 9 plus 12 on 21. Se on kaikki tämä miinusmerki oikealla puolella, ja miinusmerki vasemmalla puolella on 4 jaettuna 3 kertaa 2. Niin eikö 4 jaettuna 3 kertaa 2 ole 1,5? Ja okei, mä väitän, että tämä vastaus on miinus 19,5. Joku nokkelampi voi sitten laittaa mulle YouTube-kommentti, että vittu sä oot daiju. Mut tässä on se, että mä en oo opiskellut matematiikkaa 20 vuoteen. Oon mä kyllä YouTubesta opiskellut aika paljon matematiikkaa. Mut okei, miinus 19,5 on mun vastaus. Mielipide Ville Valosta. Oli nuorena tosi seksikäs, on aikuisenakin charmantti, teki paljon suomalaiselle rock-estetiikalle. Jätti jälkensä melkein tietämättä merkittävän jälkensä myös rullalautakulttuuriin Bam Margeran kautta. Bam Margera käytti hartagrammia niin paljon kaikessa, mitä se teki sen laudoissa, sen kengissä, sen joka paikassa. Jenkeissä on varmaan 10 000 nuorta skeittariskidia, jolla on hartagram-tatuointi, ja ne ei välttämättä edes tiedä, että se liittyy Ville Valoon, että se on niille niin kuin Bam Margera-juttu. Ja nyt Bam Margeralla, jonka mä oon tavannut usean otteeseen, se on ollut Suomessa monta kertaa ja mä oon hengannut sen kanssa, se oli varsinkin silloin nuorempana, niin se oli niin kuin lupsakkaa seuraa ja hauska veijari, mutta silloin oli aika rankka elämä. Ja nyt se oli taas viime viikolla käyty hakemassa se himasta, kun se oli hakannut sen tyttöystävää ja jotain tyhmää. Kaikkea rakkautta Bam Margeralle. Ville Valo, charmantti herrasmies, tekisi mielelläni kyllä jakson sen kanssa jossain vaiheessa. Beatles vai Rolling Stones? Mä en ole ikinä oikein. Rollareilla on biisejä, joita mä kyllä kuuntelen, mutta kyllä silti Beatles on aina ollut mulle se juttu. Sitten on viimeinen kysymys ennen diidiä, sähkösopimuksen vaihtaminen, mutta en mä tiedä, onko mulla tähän mitään sanottavaa. Tarkkaile markkinaa. Jos myydään pitkäaikaista sopparia, sanotaan 5 senttiä halvemmalla kuin sun nykyinen soppari, niin vaihda. Jos ei, niin sit mä en tiedä, onko sillä niin väliä. Okei. Ehkä sitten illan viimeiseen epistolaan, eli deed. Lyhyt kertaus. Okei, lyhyt kertaus on, että jos googlaa deed tai laittaa esimerkiksi Spotify-hakuun deed tai menee keskusteluohjelman kanavalle Spotifyssa, ei siksi YouTubessa, koska nämä kaikki on tapahtunut vielä aikana, kun mä oon tehnyt pelkkää podcastia, niin Spotifysta löytyy deedin nimellä 3 jaksoa, deed 1, deed 2, deed 3. Ja sitten löytyy keskusteluohjelmasta, mä en tiedä, onko mä edes mainostanut, että on uusi saitti, karlehurtig.fi, jonne on koodattu ihan superhieno keskusteluohjelmahakukone. Siellä on 1000 aihetta, mistä keskusteluohjelmassa on puhuttu ja niistä voi hakea. Hei hei demarikoira, hei hei tytöt, nähdään. Niin Deedistä on puhuttu sekä audiotiedostoina, jotka löytyy SoundCloudista ja Spotifysta ja kaikista muista podcast-palveluista, ja keskusteluohjelman vlogeissa ainakin 2 kohtaa. Mä en ole ihan varma, onko enemmissäkin, mutta ne pitäisi, kun menee karlehurtig.fi ja siellä on aihehaku ja kirjoittaa siihen Deed, D-E-E-D. Sittenhän liittyy semmoinen jakso, joka tällä hetkellä löytyy vaan Spotifysta ja podcast-palveluista, vaikka se on alunperin televisio-ohjelman jakso. Mä tällä hetkellä kamppailen Ylen kanssa, että mä saan sen alkuperäisen videotiedoston takas. Mutta Jari Sarasvuo oli mulla Kaarlemaailma-ohjelmassa vieraana tammikuussa 2016. Ja siinä ohjelmassa mä haastattelen ensin Sarasvuota 1,5 tuntia, sit TV-ohjelma aika loppuu, loptekstit, bla bla bla, ja sit me tehtiin siihen aikaan niiden TV-ohjelmien perään netti-ekstroja, että se ohjelma oli pidempi, jos sen katsoi netistä. Ja sit kun Sarasvuo oli tehnyt silloin ja aikaisempina vuosina, Sarasvuohan vuosien varrella tehnyt monta kertaa talkshowta Suomessa, niin sit mä sanoin sille, että hei, että sä oot ainoa ihminen, jolle voi ehdottaa tätä, että vaihdetaanko paikkoja, että sä tuut haastattelijaksi, meidän haastateltavaksi.
Ja siitä seuraa semmoinen 20-minuuttinen, joka on tosi tosi jännää suomalaista televisiota. Tällä hetkellä vain jännää suomalaista radiokuunnelmaa, koska sitä videokuvaa ei ole missään, mutta toivottavasti pian. Mut se on niinku se mun ja Sarasvuon 48-minuuttisen jakson viimeisen 20 minuuttia, jossa Sarasvuo rupeaa ensin kysymään multa, että mitä mä haluan tehdä elämässä, mitä muuta mä haluan tehdä kuin keskusteluohjelmaa, bla bla bla. Ja sit mä kerron sille semmoisesta mun ideasta nimeltä Deed. Ja niin kuin alusta asti on sanottava, että se idea on mulle tärkeämpi kuin se nimi. Se Deed on ollut vaan työnimi sille asialle. Ja silloin kun mä aloitin sen idean kanssa työskentelyn, niin se oli ehkä enemmän lainausmerkeissä yritysidea, kun se on taas sitten myöhemmin kehittynyt enemmän suuntaan yhteiskunnallinen palvelu, ja jos se olisi yhteiskunnallinen palvelu, niin sillä ei tarvitsisi varsinaisesti edes olla seksikästä nimeä, niin sen takia se Deed ei ole ollut mulle niin merkittävä juttu. Anyway, lyhykäisyydessä mun idea Deedistä on kysynnän ja tarjonnan avoin tietokanta. Tällä hetkellä internetin kehityksessä kaikki asiat on mennyt niin, että kaikki kysyntä ja tarjonta on pakotettu vertikaaleihin, että on esimerkiksi ruoan kotiinkuljetuspalvelu tai on Airbnb tai on Uber tai on koiranhoidon Uber tai on mitä tahansa, on vitusti erilaisia vertikaaleja, jossa joku startup, jonka omistaa jotkut toppaliivijäbät, ja sitten se startup ottaa rahaa välistä siitä, että ihmisten kysyntä ja tarjonta kohtaa. Jossain on himassa joku jäbä, joka haluaa kiinalaista ruokaa, jossain joku jäbä, joka istuu autossa ja silleen, että mä voisin viedä jollekin kiinalaista ruokaa, jos joku maksaa mulle siitä. Ja tällä hetkellä Wolt ja muut ottaa siitä välistä rahaa. Mun idea yksinkertaisuudessaan on kysynnän ja tarjonnan avoin ja ilmainen tietokanta, jonne kuka tahansa voi kertoa mitä tahansa, mitä ne on valmiit tekemään, tarjota, tai joku ihminen, kuka tahansa voi kertoa mitä tahansa asioita, mistä ne on valmiita maksamaan. Ja sitten se tietokanta kehittyy erilaisilla tavoilla koko ajan ymmärtämään niitä ihmisten kysyntää ja tarjontaa niin, että ne kohtaa parhaalla mahdollisella tavalla. Ja se ajatus on, että se ei ottaisi mitään siitä välistä, tai se ottaisi vaan minimimarginaalin, mitä se tarvii, jotta se voi jatkaa sen ylläpitämistä. Tietyllä tavalla, että sen tarkoitus ei olisi tehdä rahaa, vaan sen tarkoitus olisi jouhevoittaa yhteisön keskinäistä kommunikaatiota. Ja mikä tärkeintä, jos ajatellaan esimerkiksi ilmastonmuutoksen vastaista taistelua, meidän resurssitehokkuus on yksi meidän tärkeimmistä työkaluista ja tehokkaimmista työkaluista. Että ongelma autot on paljon vähempi tai pienempi, jos meillä olisi vain ja ainoastaan ne autot, mitä me todella tarvitaan. Suurin osa autoista on ajamatta 90% ajasta tai 95% vuorokaudesta. Niillä ajetaan puoli tuntia duuniin, ollaan duunissa, ajetaan puoli tuntia kotiin ja kaiken se ajan se auto on seisoo jossakin tyhjänä ja niitä autoja on vitusti, kun jokainen tarvii sen oman auton. Ja tämä on tietyllä tavalla pohjakaiku maailmasta, jossa meillä ei ollut mahdollista edes logistisesti yhdistää ihmisten kysyntää ja tarjontaa. Ja sitten nyt kun meillä on se logistinen mahdollisuus, että me pystytään tosi tehokkaasti yhdistämään kysyntää ja tarjontaa, niin me ollaan jätetty se tehtävä ainoastaan bisneksille ja yhteiskunta ei ole osallistunut siihen keskusteluun. Ja tämä on mulle tosi tärkeä yhteiskunnallisen keskustelun kulma ja tosi tärkeä osa myös mulle eduskuntavaaliehdokkuutta, vaikkakin poliittisessa kampanjoinnissa on tosi vähän tilaa selittää näin monimutkaisia ja monitahoisia ajatuksia. Että se, niin kuin, tämä on mulle tärkeämpi asia, jos mä pääsisin kansanedustajaksi, kuin se on mulle siinä poliittisessa kampanjoinnissa, koska sen esittäminen on niin vaikeaa. Anyhow, viime viikon perjantaina vai torstaina mä rupesin saamaan ihmisiltä screenshotteja ja viestejä, että tiedätkö mikä juttu tää on. Ja oli screenshotteja mainoksista, jossa lukee isolla Deed ja siinä on Jari Sarasvuon naama. Ja on televisiomainoksia, jossa lukee Deed ja sitten siinä on Jari Sarasvuon naama. Ja on kaiken maailman internetmainontaa ja vitusti erilaista mainontaa, jossa lukee Deed ja sitten siinä on Jari Sarasvuo. Ja sitten kaikki, tai ei kaikki, vaan lukuiset ihmiset, nyt täällä kysymysboksissa mun DM:issä tekstiviestit, kaverit, bla bla bla, on laittanut mulle viestiä, että mitä, ootteko tehnyt Sarasvuon kanssa joku firman, mikä juttu tää on, mikä tää on. Mä en tiedä siitä asiasta yhtään mitään. Sarasvuo on nyt vaan perustanut firman nimeltä Deed. Ja siinä jaksossa on kaksi kohtaa, jossa A, Sarasvuo sanoo, tää Deed on kyllä tosi hyvä firman nimi. Ja sit toinen, mä löydän sen täältä. Nämä suorat lainaukset, ja mulla on sitten kuitit, ja nämä kaikki on siellä keskusteluissa, että se ei ole niin silleen. Täällä, Deed kuulostaa hyvältä, se on kiva nimi, mä tykkään siitä. Nämä on kahdesta eri kohdasta. Ja
Tässähän ei ole mitään lakiteknistä ongelmaa. Mä en ole rekisteröinyt sitä. Se ei ole millään tavalla mun rekisteröity tavaramerkki. Sarasvuon ja Sarasvuon liikekumppaneilla on kaikki maailman oikeudet perustaa Deed-niminen firma. Mä vaan ajattelen, että as a good dude, tai mihin minä tahansa jonain niin kuin inhimillisenä, reiluna tyyppinä, tai jotenkin vaan silleen niin kuin mun mielestä bare minimum on, että Sarasvu olisi esimerkiksi voinut soittaa mulle, että hei, että mitä sille Deed-jutulle kuuluu. Sitten mä olisin sanonut, että no, että se ajatus on edelleen aika vahvasti hengissä, mutta sitä nimeä mä käytän koko ajan vähemmän ja vähemmän, että kun mä haluan, että se on niin kuin yhteiskunnallinen asia eikä mikään firma. Ja sitten se olisi voinut sanoa, että okei, että mä dikkaan siitä nimestä tosi paljon ja meillä on syntymässä yksi firma, johon se nimi sopisi tosi hyvin, että sopiiks, että me tehdään sen niminen firma. Ja sit mä olisin sanonut, että okei, lähetä mut ja mun lapsi viikoksi New Yorkiin, että maksa lennot ja hotelli. Niin. Sit sä sanoit, että joo, okei, mä saan, voi laittaa sen mun firmalle. Se olisi ollut tosi fine. Se ei olisi näkynyt niiden kirjanpidossa millään tavalla, se olisi ollut näin vähän rahaa. Mä olisin ollut tyytyväinen, että mä saan jonkun mukavan asian elämäänsä ja se olisi saanut hyvän nimen firmalle. Mut nyt se teki helpompaa tavaa, se vaan teki sen firman, sen ei tarvinnut lähettää ketään New Yorkiin. Se ainoa ongelma, mitä mulla liittyy siihen, on se, että mulla on niinku intelligentsiaa tai semmoista immateriaalia oikeuksia asiaan nimeltä Deed, jolla mä oon tehnyt nauhoituksia. Mä oon tehnyt fontin Deedille. Yksi mun ystävä on tehnyt siis custom fontin, se on tosi hieno fontti. Mä oon tehnyt kymmeniä ja kymmeniä tunteja presentointitöitä. Mä oon puhunut siitä 300 ihmiselle vuosien varrella sillä nimellä. Mä oon soittanut läpi valtion eri ihmisiä ja kiertänyt erilaisia tutkijoita ja bla bla bla. Tavannut vitusti ihmisiä, joille mä oon halunnut kertoa Deedistä. Ja tehnyt tosi paljon töitä sen idean eteen. Edelleen se on mulle nyt koko ajan yksinkertaistunut mun mielessä, että se on kysynnän ja tarjonnan tietokanta. Ja se mikä siinä on mielenkiintoista, jos sä tuijotat kysynnän ja tarjonnan tietokantaa tarpeeksi pitkään ja mietit, mihin kaikkeen se on kykeneväinen, niin kun sitä penkoo tarpeeksi pitkälle, niin se laittaa uusiksi demokratian, se laittaa uusiksi terveydenhuollon, se laittaa uusiksi niin vitusti asioita ja yksinkertaistaa niitä, jos sisäistää sen, mitä kysyntä ja tarjonta voi vaan tehdä, jos se tieto siellä välissä ymmärtää niiden klikkejä. Niin joka tapauksessa se vähän niin kuin vaikeuttaa multa siitä asiasta puhumista. Nyt vielä toistaiseksi, vaikka sä laittaisit Googleen Jari Sarasvuo ja Deed, joka on sen nykyinen firma, niin sieltä tulee hakutuloksia, jotka viittaa muhun ja mun Deed-asiaan ja mun ja Sarasvuon välisiin Deed-keskusteluihin. Mutta ei sit ehkä reaalivaikeuksia sillä tavalla ole muuta mulle kuin, että joillekin ihmisille, jotka näkee Sarasvuon Deed-firman ja Sarasvuon Deed-firma kaappaa niitten, niin kuin sen tilan niiden aivoissa. Ja sit mä sanon, että on tämmönen Deed ja sit ne on silleen, että joo, mä tiedän mikä on Deed. Ja sitten bla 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 jotain. Et se on niinku vaan semmoiseen niinku immateriaalioikeuksiin liittyviä asioita. Ja mä uskon, että nykylainsäädännöllä, niin vaikka Sarasvuo saisi rekisteröity, tai ne saisi siellä firmassa rekisteröityä sen nimen, niin mä uskon, että mulla on niin vahvat todisteet sen merkityksestä multa, että ne ei edes voisi kieltää mua käyttämästä sitä. Että tähän liittyy semmoisia asioita, että jos joku on toiminut pitkään jollakin nimellä tai työskennellyt jollakin nimellä, niin sitä ei voi jälkikäteen niin kuin pölliä siltä ihmiseltä käyttöön, vaikka se ei olisi koskaan rekisteröinyt sitä. Että mä luulen, että mulla saattaa olla tarpeeksi kaikkea sitä kamaa, jolla mä voin osoittaa, että se on, että mulla on immateriaalia oikeuksia siihen sanaan ihan sama, vaikka joku omistaisi sen. Mutta mä oon lähettänyt Sarasvuolle tekstiviestin tällä viikolla ja kertonut, että mä teen tiistain, eli hetkenä minä hyvänsä, hän voi astua tähän tilaan ja vastata kutsuun, mutta mä oon kutsunut sen tänne keskustelemaan asiasta. Ja vielä siihen Sarasvuo-jaksoon liittyy se, että siinä jaksossa Sarasvuo laittelee mua pitkin kaukalon laitaa ihan silleen niin kuin kyynärpää taklauksin verrattavilla verbaalisuudella siitä, että miten Deed tekee rahaa, mikä sen bisnesmalli on, bla bla bla. Silloin mulla ei ollut oikein järkevää vastausta siihen, mä yritin vaan jotenkin silleen väistellä, että niin, mutta jos se on yhteiskunnalle hyödyllinen, niin onko se pakko tehdä rahaa? Ja sitten se oli vaan niin kuin silleen, mä oon edelleen tuota samaa mieltä, mutta mä en osannut esittää sitä asiaa silleen. Ja nykypäivänä mulla olisi myös vastata, jos sitä yrittäisi tuijota vaan bisnesideana, niin mulla on myös vastaukset siihen, miten se voisi tehdä rahaa sellaisenaan. Mutta se haastattelu silloin on tietyllä tavalla nyrjäyttänyt Deedin uuteen vaiheeseen, että se sen hyökkäys jossain määrin lamannutti mua jossain toiminnoissa, jossain määrin se auttoi mua kirkastamaan ja kristallisoimaan itselle, mistä siinä on kysymys ja mitä sillä yritetään tehdä. Ja viimeisen 10 vuoden aikana ei ole ollut viikkoa, jolloin mä en olisi miettinyt Deedia jollakin tapaa.
Ja viimeisen 10 vuoden aikana mä väitän, että mä oon antanut Deedille yli 2000 tuntia aikaa. Enemmän. Joo, on. Koska mä oon tavannut pelkästään ihmisiä niin paljon. Mut joo, 1000 tunteja mä oon antanut sille aikaa. Sillä on mun aivoissa semmonen niin kuin pienen universumin kokoinen slotti. Ja se oli vaan vitun outoa, että yhtäkkiä mä näen, että lehdissä on silleen firma, jonka nimi on, ja sitten sen on perustanut tyyppi, jolle mä oon puhunut siitä. Mutta ei mulla ole oikein siihen niinku mitään fiksumpaa sanottavaa ennen kuin Sarasvuo puhuu mun kanssa, ja jos mä ymmärrän sit siitä jotain. Mutta hei, hyvä yritys. Nyt on ensimmäinen vlogi livenä tehty. Nyt kun tilanteessa on muita ihmisiä, niin ensimmäistä kertaa on se mahdollisuus, että jos joskus kuuntelee vlogia ja sitten on silleen, että vittu toi kyllä puhuu pehmeitä, mutta ei voi sanoa mitään, kun se on internetissä, niin nyt on mahdollisuus, että jos mä oon sanonut jotain tosi pehmeitä, niin sitten livenä paikalla olevat ihmiset voi sanoa, että mikä tää oli. Onko kellään mitään sanottavaa? Joo, niin sano vaan. Sä yrität. En mä oon kuunnellut tuntia. Okei, okay, niin. Katsojille tiedoksi, hän ei siis edes kuunnellut, että hänellä on ollut parempaa tekemistä. Mutta niin mä ajattelinkin, että tämä parhaillaan menee. Hyvä. Tämä on nyt harjoiteltu. Tekniikka toivottavasti toimii. Jos sä näet tämän internetissä, niin meidän nauhoitus on onnistunut. Täällä on ihan himmeä kaapelihässäkkä. Seuraavan 3 viikon, eli 2 viikon aikana, mä haluaisin myös onnistua tekemään tänne lisää kameroita ja tehdä keskusteluohjelman haastattelujaksoja pitkään aikaan. Tässä on se jännite, että kun tämä ei ole pelkästään keskusteluohjelmatila, vaan tämä on poliittinen kampanjatila, ja tämä on Vasemmistoliiton ehdokkaan poliittinen kampanjatila, niin tähän politiikkaan liittyy niin paljon sellaisia jännitteitä, että tosi monet ihmiset ei halua tulla keskusteluohjelmaan vieraaksi tänä aikana, vaikka ne muuten haluaisikin, koska tämä, on, niin kuin, tämä tuntuu vähän politiikkaan osallistumiselta. Mutta voi olla, että näillä viikkoilla sitten tehdään jaksoja, jotka on jollakin tavalla yhteiskunnallisia, tai tehdään vaalipaneeleja. Jos tulee mieleen hyviä vaalipaneelin vetäjiä, joita me voitaisiin kutsua tänne, että joku muu kaappaa keskusteluohjelman hetkeksi ja mä voin olla yksi paneelin jäsenistä, niin me sitten kerätään muut ehdokkaat. Ja me etsitään tällä hetkellä paneelivetäjiä, jotka voisivat tulla pitämään sen. Mutta ei varmaan kummempaa, mä luulen. Hämeentie 36, lähes joka päivä täällä koko maaliskuun. Instagram Kaarlenvaalit, niin siellä mä kerron tarkemmin, milloin ollaan täällä. Jos haluat päästä vaalituki kautta työryhmä WhatsApp-rinkiin, lähetä DM. Siellä on ollut hyvä meininki ja siellä syntyy ihan vaan sit niinku keskustelusta ja pallottelusta paljon hyviä juttuja. Että se osallistuminen ei tarvi olla mitään muuta. Ja täältä voi hakea tarroi, täältä voi hakea kangasmerkkejä, pinssejä, täältä voi käydä ostaa teepaitoja. Teepaitoja voi ostaa myös, Instassa on ohjeet, kun katsoo Kaarlenvaalit-tili. Meillä on muun muassa uusi teepaita, jossa on pelkkä piismerkki, että siinä ei lue mun nimeä. Siinä, näissä missään ei lue mun niin kuin, silleen, nimeä. Et ajatus on, että kaikki vaaliteepaidat olisi valideja teepaitoja myös vaalien jälkeen, että se ei niin kuin, liity tähän varsinaisesti se paita itsessään. Et vaan jos tietää, että se liittyy tähän, niin sitten se liittyy tähän. Mut joo. Tervetuloa ja hyvä meininki viimeiset 3 viikkoa ennen vaaleja ja sit mä luulen, että mä oon tässä aika zombina tämän seuraavat 3 viikkoa, että tässä niinku alkaa olla silleen aivokapasiteetti vähän rajamailla. Rauha ja rakkaut. Peace. Moi.